Tämä on 27. helmikuuta 2012 tehty CD-taltiointi Nopankylän jo osittain unohtuneista entisistä ja vanhoista asuin- ja muista rakennuspaikoista. Kertojana ja muistelijana yllä mainittuna talvipäivänä toimii pitäjänneuvos Hannu Peltokoski kotonaan Nopankylän Hakolassa. Muistelun pohjana ja jäsentelynä on Hannu Peltokosken aikaisemmin vuosina 2005-2006 Tapio Vaismaan toimittamaan ja kokoamaan kirjaan Ilmajoki, maatalouden mahtipitäjä, osio Nopankylästä kylän kartalle merkittynä. Tässä äänitteessä ovat jututtajina ja johdattelijoina Jaakko Sairo ja Tapani Kuusisto. Taltioinnin teki tuona päivänä Jussi Pyysalo ja äänitarkkailijana vaimonsa Minna Pyysalo, omaa sukua Sairo. Editointi tehtiin 19.3.2012 Kangasalan Sahalahden Pakkalan kylässä Jussi ja Minna Pyysalolla, avustajana Jaakko Sairo. Rattoisaa tuokiota Nopankylän perinteen äärellä. Varaa itsellesi pari tuntia, jos aiot koko jutustelun kuulla. Oikein hyvää kevättä. Niin, että jos tuosta Nylenin kaupasta nyt jotakin Hannu ensin muistelet. Siellähän on nyt yksi viimeinen kaupanpitäjä nukkunut pois ja lauantaina siurutaan. Liisa. Niin, se oli sen Koskelan vävy. On Nyleni. Niin se on ollut Koskela alun perin se talo. Joo. Koskela on se talo ja samaa kuin Lahtikin. Ja sitten se Nylenikö on se jossakin vaiheessa ostanut sitten? No se on mä justiin katson minä mä näin siitä, kun se oli niin, se Nylenin isä. Joo. Olikaan se joku Hermanni vai mikä se oli Teuvalla kauppias. Se oli tuo värimestari. Joo. Joo. Ja silloin sitten iso kauppaliikekin. Joo. Tuo oli kauppiastaidot sieltä peräisin. Joo. Niin se oli anonut Ilmajoelle kauppalupaa, mutta ei ollut annettu. Jotta kun yksityiskauppia oli liikaakin jo täällä, niitä oli yhdessä välissä aivan, kato joka huushollissa oli joku kauppalupa ja myytiin toisillensa. Ja ei se saanut lupaa, mutta jos oli taitava mies, niin se olikin pannut tämän Matin ostamahan, tai kun se tuli tänne vävyksi, niin se osti, tai kun se oli Ilmajokinen, niin se sai sen luvan poikaansa. Joo. Ja siitä tuli sitten kauppias. Joo. Ja sitä kauppaa käytiin sitten, että se on loppunut varmaan tuolla jossain 60-luvulla. Kuinkahan se oli, kun mä sanoisin, että se Liisa sitä vain piti siinä aina vain se puori oli, että voi olla vielä 70-luvun alussa, joo. Mutta ei se nyt niin ollut enää suurta. Joo. Yksi Nopankylän 3 kaupasta oli siinä. Joo. Ensimmäinen. Niin. Siis oikein virallinen yksityiskauppa. Joo, että ne toiset kaupat tuli sitten tuohon risteykseen. Joo. Niin se on ollut ennemmin kuin Nopankylän osuuskauppa on perustettu. Onhan nyt paljon ennemmin. Joo. Onhan nyt paljon ennemmin. Se on tullut onko se tullut 1880 tai vieläkin ennemmin. Joo. No mitä Koskelan vesivasara? No se on ollut siinä Koskessa sitten. Samassa siinä Nylenin kohdassa? Joo. Siinähän oli kova putous. Ja se vesivasara oli tämmöinen voima? No se oli... Niin mitä sille pyöritettiin? Vesi pyöritti
sellaista nuijaa. Joo. On se jämerä. Oliko sillä sitten joku idea siinä? No kato, kuparisepät tarvitseehan ne ollut tarvinnut kuin kynnän kokoisen palan, niin ne takoo siitä. Vesivasaralla sitten. Niin, isoon pannuun. On sitä kaikkia ollut. Ne on niitä nuota koskelaisia, niitä on kuparukseksi sanottu. Joo. Ja sitten siinä oli siellä lähellä tämä Hongiston paja, se oli tämä Hautamäen veljeksiä. Joo. Se on, mä en tiedä, onko sen mä luulen oli tämä Hongisto tehnyt, taikka Jussi, Niin. Hautamäen Jussi tehnyt. Joo, siis sen tuvan ja sitten sen pajan. Niin, sen pajan. Joo. Mutta kyllä se vanha plassi oli se Hongisto, josta se nimi oli. Joo. Hongiston haka, sit on sanottu. Joo, kyllä. Ja sitten siinä oli se Koskirannan meijeri justiin se. No kun Jussi oli sen käyttäjä, koneen käyttäjä. Jussi oli siellä koneen. Joo, mutta siellä oli se ei jostakin syystä sitä koskivoimaa käyttänyt, siellä oli höyrykones. Ne otti vain vettä siitä. Joo. Ja se höyrykone. Niin, höyrykones tarvitti vettäkin. Niin, tietysti. Joo. Joo. Siitä saatiin se energia siihen aikaan. Ja sitten siinä lähellä oli tämä Sandvikin saha. Se oli saman Joo, tänne Kaupanmäkeen Joo. päin. Mutta se oli siinä niin kuin Kuhnan puolella pellolla, tämän nykyisen tien. Se oli höyryvehjes kanssa. Joo. Mutta kun se ei tahtonut pysyä maan päällä, kun siinä oli niin savinen. Joo. Kato, kun siellä sellainen saha loukutti, niin se meni aina Joo. kevään. Kun routa suli, niin se rupesi raami häviämään sinne. Jotta sillä vain saattiin roudan aikana. Ja sitten siinä oliko se sitten tää alapuolella tämä Koskirannan paja? Ei vai siinä se oli... Ei, kun se, joka Matin lonkato, se... Joo, siinä Kivenjuuren ja Nylenin välissä. Niin. Joo. Siinä, eikö siinä ollut sunkin aikana vielä, mikä oli Annilaskin, niin siinähän oli ulkokartano. Joo, jotakin mä muistan. Joo. Kyllä. Mitkä nuo pojat suolaskin joskus ne heinät. Joo. Anttilan Pekka ja Ralle ja... Joo. Joo, siellä oli suolasäkki. Ei, siellä oli salpietarisäkki ja Hannes jättänyt. Joo. Niin pojat rupes suolaamaan, ne piti niitä suolasäkkinä. Niin iso Ne määrä. joutuu siitä sitten käpälälautaan. Joo, poikien kujeita. Ja sitten oli tämä Tuomelan puuversta, niin se on ollut sitten siellä Tuomelan päässä. Joo, Tavakosken takana, Joo. Ojanperän takana. Mitä se teki Tuomela? Rekiä pääasiassa ja kärrynpuita. Joo. Viiki. Niin, se oli se Ludwig tuolla. Joo. No Salomon Mäkynen. No se on siinä ollut, se on tämä Pennan Salamoni. Joo, siellä Mutta sehän oli puuseppä kans. Ihan Ja pitäjän jonkinmoinen muukin seppä. Ihan kunnan rajalla siinä. Joo. Nämä pojat oli Salamonin poikia. Joo. Pennan pojat. No sitten hypätään takaisin tuonne Jussi Sydänoja, niin se on se Lymyläsky. Oliko se? Joo, kaperi, lymylä. Joo. Niin onko Kaperikin sitten ollut Sydänoja? On, kato, Matti oli vävy siellä Sydänojassa. Joo, se oli Sydänojalta se. Joo, se on oikein se vanha Sydänoja. Sitten oli, kato, sinne kun mennään sinne Viitalaan, muista. Joo. Niin sitten oli vielä niitä Sydänoja-asia kanssa, mutta niitähän sanottiin lymylää sitten. Joo, ja se on nyt sillä Paulalla se Lymylä. Joo. Niin se oli se, Koskiranta oli, se ei ollut mikään kupariseppä, se oli fälttiseppä. Joo. Se oli oikein tunnettu puufälttien raudoittaja. Joo, kun niitähän oli ennen niissä vältiin, niissä oli puurunko, että se pantiin vaan se rauta sitten siihen puun päälle. Puufältti, puufältti tuolla Kurikas oli lääkäri. Ihmiset puhuu puufältistä. Joo. Puuvälttilääkäri. No sitten tullaan tähän kakkoseen, niin Lyypekin maalarit. Niin, ne oli siinä, mihin ne on, niin. Nehän vain maalas. Niin, ja se oli siellä, missä Lyypekin Missä Matti nykyään. Matti asuu. Niin. Joo. Elikkä siinä Joo. Iloperän pedillä.
Myllyniemen vesimylly on siinä samassa kohdassa ja se on sitten sellainen, jolla on jauhettu vielä. Minäkin muistan pikkupoikana, kun siellä jauhettiin. Sodan jälkeen vielä kato, kun se Arpo sinne laittoi sen turbiinin. Joo. Ja mehän sen korjasimme. Kyllä. Ja nyt on korjannut sen uudestaan kuulemma. Onko? Joo, tammi on tehty. Lypäkin Juha on sen tehnyt viime vai toissa kesänä. Joo. Ei se oli kuule Terva. Tervaa. Niin, Mä hain sieltä se uuratuote, silloin teki siellä. Niin, mutta eikö sinne pohjaan pantu jotakin pikiä? Tairettiin Joo. panna, joo. Ja sitten loppua vähän tervattiin. Joo, ja se kun se haisi oli niin hyvältä. pirun kallista se terva, niin Joo. ei maltettu sitä panna joka paikkaan. Joo. Pantiin se piki sinne pois. Onkohan se piki yhtään säilyttänyt sitä vai märännyttikö se ensin? Niin, mä en nyt tiedä mitä se siellä on korjannut sitten, mutta Joo. painekyllästettyä sinne on nyt pantu. No joo, sehän siihen nyt tietysti oikea on. Joo. Onko sä ikinä käynyt siellä? En mä oo käynyt. Sehän on komeen paikka, mitä on. Pitää käydä katsomaan. Joo, se on Suvisalmen Sepon. Mikäs siinä on se, siinä on niinku mökki siinä. Joo, se on se Suvisalmen vanha tupa siinä, jossa Joo. Arvo asuu. Niin ne asuu. Arvo vanhimman, keskimmäisen pojan pojalla. Sillä Sepon. Sieltä oli oikein kamala tie siihen talvella tulla, kun se oli jäätiköllä aina se. Joo. Kun se oli sieltä Notkon pohjasta näin. Kurpansepät on sitten kylän kuuluisia raudoittajia. Ja niitä on ollut, oliko ne kaikki sitten, Laurila Juho oli tässä, mutta eikö ne ollut siellä Hiivaperällä, ne Hautamäen pojat? Joo, kyllä Hautamäen pojat oli nimenomaan siellä Joo. Hiivaperällä. Joo, ja ne teki nimenomaan, Ja sitten se, Järvinen. kato se, tämä Eino vain tää Vaaralas, mutta se tekikin puutöitä päällä. joo, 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 sehän oli niitä veljeksiä. joo. Ja sitten tullaan siihen Riemunpajaan, joka on märännyt sinne. Ja siitä nyt tavallaan on jonkunlainen jälki sitten se Einonpaja siinä korvalla. joka Joo, on niitä kyllä. Riemun Niin ja onhan siitä historiassa kuviakin siitä teidän on, pajasta. joo. Mutta se meni siinä sitten vähän vesisateessa mätä, niin että siinä niin kuin vähän oli tällainen... Mihin se oli siinä teidän? Se oli siinä Saidon, sen Lahden Martti, joka asuu nyt, Joo. niin sen talo on niin kuin tuolla päässä, siinä Siepuun. Suomun Joo. rajalla. Joo. Ei kovin kaukana tästä nykyisestä tuvasta. Tiestä, ei varmaan 20 minuuttia metriä maantiestä. Joo, kyllä. Mutta se oli tihjas puskiko siinä Joo. silloin Eelin aikana ja niitä suojeltiin, ettei se näkynyt mihinkään. Joo. Ja sitten niin, se Järvimäen paja, niin se on ollut sitten tuossa Huhtalan Joo, Jurvantien risteyksen paikkeilla. kyllä. Onko se mikä on se Nikkola, missä on se märännyt Kyllä se on Järvimäen vanha on paikka. edelleenkin pystyssä hahmolla. Joo. Ei se mikään Joo. Toisella puolen on katto vain ja toinen puoli on katoton vissiin. Ja sillan päässä oli sitten paja. Onko se Joo, se, mikä siellä on kyllä. vieläkin? On se, kyllä. Ja pello Kyllä, siellä. Olavilla on siellä, kato, mennään sinne pellolle. Joo. Tai pentillä, niin Joo. kyllä siellä on vieläkin se ja ne on sitä laajentanut, jotta sinne saa sisällekin mukaitakin ajettua. Joo. Joo, ja sitten... Mikäs se on sitten, kerropas nyt sitä siinä jäänyt se kylmätalo siihen, se Eevin tupa, niin ketäs siinä on ollut? Ei, se on vain, se on siihen Eeville asuttu siihen. Joo. Ei se ole mikään, se on vanhaa sillanpäätä. Joo. Se on siihen Eeville tehty. Joo. Eevi oli tytär. Joo, justi. Se oli sillanpää Olavi. Joo, Siis, mutta silloin oli sitten kaikkia romua, kyllähän säkin muistaa, kun se oli se Joo, Sahara-raatokin sen siellä Eevin kartanon takana. kyllä. Mutta ne oli niitä Mikin romuja, mitä se veti maailmalta. joo. Joo. Joo, ja se Kun Eevi sanoi, että kun ei isäkään tohtinut Mikkiä vastustaa, kun se oli sellainen diktaattori. Joo, joo. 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 Oli se loppuakseli. Joo. Sieltä. Se on kuule Tapsu vähän meille sukua, Joo, mä sulle tiedän. enemmänkin, mutta Joo. mullekin vähän kuunalaasille, kun kato, se on sieltä Sandvikin kautta. Joo, se on tuota. Se oli se emäntä, oli Sandvikin tytär. Joo, se on isäni ja Eevi ja näin, kun ne on serkuksia. Joo, Ja ne on Ja Mikki, joka oli siellä. pikkuserkkuja nämä pojat tuossa. joo. No kukas siinä sitten on asunut siinä Lepistön vieressä, on se kylmä. Paavo. Lepistön Joo, Paavo. se on oikein vanha lepistö ja Lauri on tuon
tehnyt myöhemmin. nykyisen asun. Missä Jorma nykyään asuu, niin se on tehty myöhemmin. Ja se oli sitten se, kun siinä mainittiin tuosta Kajaasmaasta sitä Lepistön nikkaria, niin sehän oli niitä samoja veljeksiä. Mutta ei Paavo ja Lauri, vaan se vanhan äijän veli oli se, joka Tuomikoskella asuu. Eli tämä Haanpään Ireeni, niin se oli serkku näille Jaa. nuolle, Lepistön. niin, Joo, joo. Lepistön kakarat ja ne on serkuksia ne. Niin onko se, eikö se ole niin kuin samalla saralla siinä se No se on Lepistön siellä Luhdan Larvapäässä. takana, Joo. Lepistön Luhdan takana, Joo, maantien varressa. joo. Joo. Ei siinä ole, kun Lehtolaa siinä nyt, taikka sitä nyt ei mainita, sehän on Hiivanaan ja Hilliä mainita, Joo, mutta joo. ne on siinä olemassa tänä päivänä. Joo, ja se Lehtolan verstaa on, ja siinähän oli koko kartano verstaa. Joo, ja se oli Hiivanaanen. Joo, ja se sitten paloo, kun se Joo. silloin Uutu oli vävy tuolta Lehtoloukolta. Niin, Ludvig. Joo, tuolta Laihialaasia oikeastansa. Joo. Se oli se Lehtoloukko siellä kirkonkylän takana oli Laihia. Niin se on sitä Laihian seurakunnalla on mettääkin Joo. sillä alueella, siinä iso alue. Ja Olisiko sillähän ne koira? elikin Lehtoloukkoa se, kun ne varasti ja myi siitä seurakunnan mettästä, mutta se oli niin suuri, että ei siihen paljon jälkiä jäänyt. Vaikka olivatkin Laihia. Yksi loukko eli kyllä niillä puilla. Joo, Lehtoloukko. Joo. Joo. Ja sitten sehän oli sellainen välitukikohta, niin kato, kun se jo toi vähän tännekin sitä pirtua, niin Joo. nämä hurrit toi sieltä Petolahdesta toi pirtua sinne, ja jos oli Laihiaa, niin ei sinne saanut sitten Jurvan poliisien tulla katsomaan, niin ne kun se oli jäätä vielä, niin ne siihen jääreunan alle pani niitä. Se oli oikein keskusvarasto täällä. Joo. Niin se oli Jurvanjärven rannassa. Joo, Jurvanjärven rannassa liki Jurvan kirkkoa. Joo. Toi on hyvä kai. Se järvihän on kuivattu vasta sitten joskus No silloin, 50-luvun, 60-luvun. joo, 60-luvun taitteessa. No niin. Se Marttilan Olavihan sitä, ei kun Aarrehan sitä ajoi, Joo. sitä kuivausta. Joo. Joo, mulla on siitä lehtikirjoitus siitä. Jurvanjärven. Se tappeli Pirttikylä, Laihi ja Teuvalaiset ja Jurvalaiset siitä, kuka saa sitten ne pellot. Sitten Kananojana oliko se huonekalutehdas on ollut viimeinen ja se on pystys vieläkin. Joo, ja se on vanha Pukkilan, tai se Järvimäen passi, se on Se oikein. on justiin se Järvimäki. Joo, kyllä. Joo. Järvisalamoni on siinä. Siinä on Myllärin sarjan. Joo, ja sitten tämä Rannanmaijahan oli sen sisko, tämä, muistaakseni sitä Maijaa? Joo, joka oli sitten siellä Kalajassjärvellä. Joo, ja sitten se tuli ensin tuohon Onnin tupahan, se oli Nopan Martin. Olihan Maija meillä, kato vähän, se yritti olla piikooma, mutta ei siinä tullut oikein mitään. Ei, se oli jo niin vanha. Ja Joo, tässä sitten oli kans joka päivä käy. joo. Mihin se viimeiseksi asui sitten se Maija? Siinä Otonmökissä, sehän ostettiin sillä se mökki kylää, se osti isäs ja kumppanit. Ja Siis se Otonmökki, missä se on? se on nyt hajotettu siitä vasta pois. Tuo Nopan Joo, Nopan vanha kauppaa vastaan. vanhan kaupan tontista otettu sellainen Joo. 9 aarin tontti. Joo, Aivan rakennuskelvoton. joo. Ja sen rakenti se näistä Nopan veljeksistä se, Viljo, Joo. joka lähti sitten tuonne Korvalle. Niin se oli paremmin muurari, mutta kyllä sielläkin muuten oli pajat jonkinmoinen. Jaa. Mutta se oli avo tämä Ahajo. Ei ollut tornia luukku vain katosta. Niitä oli sellaisiakin pajoja. Joo. Joo. Mukkalan kärrypyöräverstas Mikko Mukkala. Niin se oli siis se Mikon Joo, Mikko Isoisä. Paappa. Ei kun Matin isä. Matin isä. Joo. Ei Matin kun sen Akan. Jaa, se oli niinku talon. Joo, mukaan sehän on tuli se- Lyypäkki, olisi Matin Joo. sukunimi. Joo. Sen Aini, mikä se oli? Joo. Vanha Mukkala oli tosiaan sorvas näitä kärrynkappoja. Silloin oli
poljettava sorvi, jolla se sorvasi nämä kärrynkapat. Joo. Joo. Ne oli Eikös siellä sitten tehty noita keinutuolia se? Joo, se oli ja tämä jo nämä Tuomiharju. myöhempään aikaan kristityt. Joo. Tämä Tuomiharju. Se. Joo. No sitten täällä on Kuusiston veljesten puuverstaat. Elikkä sehän on, oliko se nyt sitten siinä, joka on purjettu sen tiili, Joo. sen tiili. No siellä oli Takana. tämä Arvo. Joo. Ja sitten Alanen, eli Marttihan oli, tässä oli se Alaaseksihan sitä sanottiin. Se oli talon nimi, oli Alanen, mutta niitä oli siinä useamman veljestä sitten kompuksessa. Kyllä. Mutta Arvohan siellä nyt sitten viimeiseksi oli väkensä kanssa siellä, joka oli sen kiven päällä se talo. Kyllä, se oli se Perskan ja tuon Kalevin. Kalevin isä. Kyllä. Joo. Sitten siinä oli siinä purjusnikon purjettu se se Esteri, joka neuvoo ompelia. Niin. Joo, se oli Martin sisko. Joo. No joo, sitten täällä mennään sitten jo Kalajaisten paja. Joo, Kalajaasis on aina ollut paja siellä. Siellä se on mun mielestä siellä ollut siellä. Emelin klassin takana. Ei, kun siellä kuule, kun tiedät mistä se tuo se pieni uru sieltä Vitiäisistä Joo. päin. Se on ollut sen rannalla, kato, siinä on ollut Joo. Siinä on... hyvä jähäryttää ja karkaasta. Joo. Eli sen riihen takana siellä. Joo. Se on Tai pääryllä. Se on se Kairoonpuro on tullut. Joo. Joo, siellä Mennään sen verran taakpäin, niin mikäs, kun siinä on Mukkala vastapäätä, on se Haanpäin Veikko. Se on justi se Tuomikoski. Joo. Niin, sekö on se Tuomikoski? Joo. Joo, ja siinä oli se Tuomikosken mylly, ja se oli Löpistön poikia se, mikä se nyt oli se, Sen Ireenen isä. Ireenen isä. Joo. Oikein mörjä ääninen, mutta kyllä sä muistat, että Paavollakin oli melko mörjä ääni kuin se tuolla Löpistön. Niin oli Lepistön Paavo. Joo, mutta silloin on ollut vielä. No mikäs sitten täällä on Värkkilän paja? No Värkkilän paja on siinä, minä. Jounin huvila on nyt. Joo, minä Värkkilä on. Joo. Se on Siltalopen sointu oli se viimeinen Värkkilän asukas. Joo, kyllä. Jounin Äiti. Niin. Kalajainenhan niiden sukunimi oli, mutta kyllä ne Värkkiläisiä oli, Värkkilä se talo. Joo. Ja senhän isäntä on sekin, joka sinne mettähän jäi, sinne Tainuskylähän. Tainuskylästä tuli hevosella, jonka se susi söi. Niin, jolloin Se muistomerkki. muistomerkki siellä Joo. Kalajasten Heikin tien varressa. Joo, ei ole pitkä maantieltä. Ei. Joo. Ja se oli susi, joka sen... Susilauma, jonka se joutuu. Ja ne puri hevosta ja mies tietysti puolustautuu ja sitten ne se vielä puri sitäkin. Joo, ja sudet ei ole vaarallisia. Niin. Ei ne vaarallisia. Joo, nälkäiset suret kun ne laumat. Silloin on ollut ainakin vielä susia tähän laumaan. Joo. Ja se on tullut Tainuskylästä ehtoolla. Ne on sanonut, että ne oli heinänhakureisulla, mutta sitten on toinenkin tarina siitä. Että sillä oli piika Tainuskylästä ja tottapa se oli isäntä sitten vähän piikaa. Oliko se kattonut pitkään sen päälle vain taputellut, niin se oli emäntä hermostunut niin, että se piti heti viedä sinne. Ja se oli sillä pian vientireisulla ja tuli sitten yön päälle takaisin. Se jäi sitten siihen. Sillä reisulla. Joo. Joo, siellä on semmoinen kivipaasi, jossa on sitten risti. Joo. Muistatteko vuosiluku? 1800 jotakin. Joo, 34. Joo. Joo. Mutta ei se, tuo on nyt, tai se oli virallinen mitä mä sanon, mutta ei se. Mutta ainahan on se virallinen ja sitten on se totuus. Joo. No joo, sitten on tämä Rajamäen, mistä oli vähän juttuakin, tämä huonekalutehdas, Rajamäen huonekalutehdas. Niin se oli Värkkilän vävy kans tämä. Tämä Rajamäen Aarne. Teuvalaasia lähtöisin. Jaa, se oli Teuvola. Joo.
Joo, Tuomikosken vesimylly tuli Joo. jo. Mutta mikäs sitten on se talo siinä, kun on mennään ennen Kalajaisten Heikkiä, kun vanhaa tietä mennään siitä seurakunnan ohitte. No se Emelin. Joo, se on niitä Kalajaisten poikia, että ei se on niinku Kalajaisiin kuuluvia, mutta Joo. se on kotonsa maalle siihen tehnyt. Joo. Siinä oli sitten nämä tyttäret. Asu pitkä armia. Joo, ja sitten vielä senkin jälkeen tämän, Aura. niin Aura, Joo. joo. Armihan ajeli autolla. Kyllä. Joo, sitten sulla lukoo täällä Lepistön Nikkari. Joo. Joo, se oli se Tuomikosken isäntä, oli niitä Lepistöjä. Lepistön Juho se on ollut se karkiapuheen. No sitten on tämä kartta numero 4. Nyt pompatahan siihen, niin jatketaan siitä sitten. Niin siinähän on nyt sitten siinähän on se Korpitalo ensimmäinen. Onko se tämä Korpihyövällin paja? Joo, ei niitä, ne ei ole oikeastaan nuota paljon mitään enää. Korpitalo on pajastakaan joku pieni laja siellä mettässä. Siellähän oli pajakaan. Niin oli ja sitten Joo, ja Iikko siellä oli pääasiallisena mestari. niin se oli siinä kellarin oikealla puolella. Mä Joo, muistan sen kyllä. Siinä halkoliiteri vai mikä se on? Joo, siinä takana se on jo. On se joo, siinä joka on ollut sellainen paremmin koti, mutta kyllä tuo on tehnyt, rauroittanut vähän rekiä ja tämä Iikko, kato, sehän oli liikemies, niin kyllä se on tehnyt niin kuin, jottei nyt sillä lailla kun johonkin teillä ja kurpassa ja nuolla, että nehän nyt teki aivan oikein niin kuin ammattimiehet tekee, mutta Niin se oli ehkä silloin sekin sitten, että kun oli vähän tämmöinen isompi huussolli, niin ja siellä oli semmosia, niin se, ne oli näitä pellepelottomia, jotka kans, että mä kans teen tätä. Että Joo. mä osta sitä mistään, mä tein sen itse. joo, näin on. Ja Iikko oli muutenkin suuntautuu sillä lailla, että se meni sinne Kuissille vävyksi. joo, ja Myllyä rupesi. niin, myllyä rupesi tekemään, mutta touhuhan oli jo sieltä Maalahdesta kotoisin, kun se kaikkiin vanhin veli Mikki, niin sehän meni sinne Maalahteen vävyksi. Ja siinä talossa oli jonkinmoinen mylly, niin se sen kunnosti. Ja Iikko oli sitten niitä vanhempia poikia, niin se oli sillä myllärinä siellä. Joo, että se sitten keksi sen tänne Joo, sitten se, Kuissille. joo, kun ei huissilla ollut myllyä. Joo, minäkin kävin siellä aina myllyssä. Joo, kyllä siellä on käyty jo. Vehenä myllyskin, kato, se oli se Koivuluoman Joo, pyöri. Topi piti sitä. Se oli vähän niin kuin parempi puoli siitä myllystä. Joo, Siellä ei ollut kyllä. pölyäkään. Tämä oli sellaista ryskäämistä. Kato, Iikkohan nehän nauroo, kun se kato säkkiä piti näin seata. Ja sitten niin se löi tällä lailla lattiaan sitten aina ja ehtoolla siivotti ja se vei sijoille. Lakaasi sieltä Joo. itselle evään. Joo. Niin sitten siinä on se Mykkähilman mökki sitten. Mikäs siinä nyt? Se on ollut lukutupa. Se on ollut Korpitalon lukutupa, Jaha. jotta sellaiseksi se on tehty alun perin. Kun niitä oli niitä lukutupia, eli kiertokoulua varten. Kun sitten Rehulassahan on kans ollut lukutupa. Ja tuo Korpitalon lukutupa, ne onkin vissiin ollut sillä puolen ne ainoa. Mulla on hämärä muistikuva siitä Mykkähilmasta, kun se Joo, puhuu käsi. joo. Mikäs mikäs ihminen se sitten oli oikein? Onko siitä? Mistä se Hilma oli peräisin? Mä luulen, että se oli Ihamäki, sen oma asu. Jaa, Nimi. Kyllä se tuolta Koskeloukulta oli kotoisin. joo, Mihin se Ihamäki on. Niin. niin just joo. Sitten on Hyövällin paja. Elikkä onko se siinä? Se on varmaan Västinmäkiä tarkoittaa sitten. Joo. Sitten jo. Ja eikö siinä ole sitten samassa limpissä on nämä sahat ja
Joo, täällä ja on, nämä Kuusiston ja joo, täällä on, no pannaan tuosta nyt, ei mene sekaisin, niin täällä on Kuusiston verstaat. Eli se on se Vierikompassi entinen, mikä paloo, Joo. niin se ei Joo. ole siinä. Se oli iso alue, siinä oli paljon rakennuksia Joo. silloin kun se yhtenä pyhäpäivänä paloi, muistan. joo. Oliko se 60-luvun alussa? On se 63 vai 2? Joo. Niin palooko se vanha tupa siitä ensin pois? Vanha, siitä se lähti. Joo. Ja kyllä siihen jotakin jäi. Eikö siinä ole vieläkin se yksi niin kuin No, aina? hirsi Siinä aitta, aitta, joo. Joo. Kyllä. Ja sitten paloo, nyt sitten paloo toisen Muutama kerran. vuosi sitten talvella vakkasaamuna. Joo. Mutta se rati, joka siinä tien vieressä oli se sellainen, niin kuin, sellainen pitkä verstaa, niin se hajotti se Helenan mies, kato se orkesterimies, sanon nyt mikä se oli se Kurikasta, niin, joka soittelikin. Oli hetken Helenan kanssa naimisissa, sillä oli sellainen maastoauto, sellainen Land Roveri, niin Se on ollut sitä aikaa, kun mä oon ollut täältä pois. te olette ollut siitä. kummakin Joo, pois. Niin se sitten tuli siihen vävyksi ja se oli sanonut sitten tämä Eira, että se pitäisi hajottaa, niin se pani heti vaijerin nurkkaan ja rupesi sillä Land Roverilla vetelemään sitä tuohon pitkin mäkiä. Ihmiset ihmetteli, että mitä helkattia nyt tuota. Joo. Kyllä vähän oli tilaa, niin viimeinenkin, mihin oli vähän kattoa, niin vedeltiin siihen mäkeen. Ja se oli ihan ties kiinni se Joo, rakennus siinä. ja se oli sellainen soittaja, mutta en nyt saa sanottua sen nimi. Eikö se ollut ihan siinä Ihan Västimäen kujan tien päässä Joo, se rakennus? joo. Ja sitten siinä oli vielä, muistatteko te sitä, siinä oli vielä mökki siinä Västinmäen kujan, Suussa siinä kulmassa. Joo. Joo, mä muistan. ja se oli kulmalla. Jaa, se oli kulmalla siinä. Joo. Kukas siinä sitten on asunut? No siinä on kuulemma asunut, se on ollut vähän sellainen kiertomökki, että siinä on kaikkia kulkijoita ollut. Vuoden ja 2 ja Joo. hirmuinen määrä väki. Mutta esimerkiksi Oiva sanoo aina tämä Hyövällin Oiva. Ne ei puhunut ikänä siitä omasta kujasta, se oli aina Kulmalan kuja, tämä Mustaahnevan. Joo. Kun ne katsoo sitä sieltä toisesta päästä. Niin justi, joo. No, se Joo. oli iso talo se Västinmäki. Joo. Joo. Siinähän oli muuten, siinä oli, mäkin muistan, siinä oli tiilitehdas kanssa siinä Passiolla. Niin, Erkin. Erki. Niin. Joo, kyllä. Joo. Joo. Oli se tiilihauta siellä vähän Joo. kauempana pelkästään. Mäkin muistan Kakarana sellaista, Erki oli sellainen, sillä oli niitä autoja, kaikenmoisia kuorma-autoja pieniä. Se purkii siellä miehet tiiliä haurasta. Se oli sitten jotakin kevättä, oli tottapa johonkin kevätmarkkinoille vietiin, niin ne oli mukavan lämpöisiä jalan pohjaan, niin me ottimme kengät pois. Mä oon siellä ollut aina sen Marjatan kanssa, siinä oli muitakin kakaroja sitten, niin paljon jaloon kato siinä lämpöisten tiilien päällä, vaikka oli vielä kylmä ilma. Joo. Jotta sellainen muisto on siitä. No joo, mennään sitä kujaa nyt sitten sinne perälle päin, pompataan sitten takaisin tuolle päin, niin siellä on sitten Rantalan paja on sitten. No se on, sen te tiedätte Joo. mikä on Rantala, se on se Rajalan Heikki. Siellähän se yritti sitä hengiltä sitä Rantalan, kun se oli sellainen sokia. Ei se nyt sokia ollut, mutta kuuroa, niin sitä äijää kun se Rantalan Maija friiasi tämän Järvisalamonin kanssa ja ne oli sitä samaa uskoa, niin se äijä oli niin kuin liikaa, ne oli tehnyt aajoon pommi. Ja se räjähti, mutta äijä oli justiin sattuu olla ottamaan sysiä sieltä, niin se meni, pajan ovi lenti tänne vaikka kuinka kauas. Ja pommi räjähti ja äijä ihmetteli, että mitä haatanaa tuonne aajoon niin meni. Siitä on ollut aikamoisia tarinoita. Onko se Rajalla sitten se, missä oli näitä poikia? Matti ja Ei, se on sitten taas tuo Rehupeli, Joo, Koskenluokon puolella. Joo. Joo. Tämä oli Rantala. Tämä oli Rantala, joo. Sehän teki niitä kipsitauluja se Heimo. Joo, Joo. Ja myi, joo. Joo. muistan.
Ja sitten siitä on nyt se on Pentin kotoplassi. Sehän on nyt Kiveä. Kivellä. Joo, Kivela, joo. Joo, se oli siinä ylempänä vähän tätä nykyistä korkealla. Siinä mihin tämä Ainon tupa. Ainon takana. Joo, Aino on siinä niin kuin, no saa sanoa, että suoraan siinä edes. Joo. Sieltä olisi tarina kans, mutta en mä tiedä viittiinkö sitä kertoa, kun me sellaisena koppina. Mäkin opetin muun muassa tupakoon niin siellä, Niin. kun mulla oli piippu. Mm. Ja me kulkimme sitten siellä Kivelässä pelaten korttia. Ja kato, kun oikein jännää oli, niin oli sitten jo piippu sammunut ja nuo, niin se oli siinä mun hampais, niin se hotkahti nuon, niin sieltä kaikki se kura mun suuhun, että mun piti tormata pihalle räkimähän sitä. Ja mä silloin putsasin sen piipun ja panin taas, mä ajattelin, että ei kai mun nyt tätä pakkoa ole tällaista. Oli se kuukaa katkeraus, se tuli se ryyppy sieltä, kun se nousi, jos se oli suoravartinen piippu, niin nuo. Semmoinen ruskea kura siellä. Joo. Ja on siitä toinenkin sitten, kun me mä tulin tupaan, niin Penahan fiilas aina, se oli 15 kilon partterimoottorisaha, se oli uusia silloin. Ja ainakin Pitkä laippa. Joo, pitkä laippa ja iso ja raskas, kun niin kuin mieskin oli väkevä. Ja se fiilas sitä terää ja siinä se istuu pienellä jakkaralla tuon pesän edessä. Ja pesäskin oli varmaan valkia. Mutta siinä oli muun muassa riopenkki sitten vieressä. Ne rioja poltti, niin se sai viilattua, niin silloin se vetäisi sen kuule käyntiin siinä tuvassa. Tiedätte, sellainen sininen savu ja siellä oli tupakin savua ja kaikenmoista tunkan hajua. Jo peluria täynnä oli se. Ja pärähytti muutaman kerran sillä sinne riopenkkiin, että kyllä nyt pystyy. Niin. Niin, yhtäkkiä nämä verhot heilahti, niin Sanni nousi sieltä. Siinä on jauhasänky ja verhon, mä tiennytkään, että se siellä on. Ja nousi sieltä sitten. Ja mennesnänsä sanoo, se meni kamariin, että vitun mä sanon tuollaiselle moottorisahalle. Se pisti viaksi, kun säikäili. No, Perätettiin päivä. niin, ja sellainen käry sitten tupaan. Joo. Ja se sanoo justiin näillä sanoilla. Joo. Ja menit kamariin sitten, siinä oli tupa ja kamari. No joo, sitten mennään sinne Västinmäelle päin, niin siinähän oli, Olavillahan oli siinä paja kanssa siinä Luomäkärä. Joo, se on kyllä. vieläkin pystyssä. Kyllä. Taitaa olla ainut, joka on vielä hahmollansa. Joo. Sitten mennään Västinmäelle. Siellähän oli paljon. Joo, silloin ja niitä rupesi Toivon aikana olemaan niitä pajan tapaisia sitten vähän ympäri kartanon, kato, kun silloin oli esimerkiksi 6 viilapenkkiä, niitä oli ympäri kartanon, niin aina kun jonain tarvittiin, niin se jostain romuajasta ja lyötiin siihen nurkkaan kiinni sitten, mihin satuttiin olemaan. Niin, ja ala-asimia ja kaikkia oli, kun se kaikki huutokaupat kanssa kulki ja osti niitä. Mutta sitten oli sellainen vanha kanava, niin siellä se sitten teki vähän puusepän töitä. Ja se oli muun muassa Tainuskylästä sen Kosken, mikä sen oli, Kosken Jussi. Niin, muista, Jaska muistaa ja taidat sinäkin. Kananen ja Lempi veli. Joo, niin sen verstaa paloa ja siihen oli kovettu sen aikaan monitasoinen höylä. No sehän meni myttyyn siellä, niin Topeenhan piti sen ehdottomasti saada. Ja ne Oivan kanssa sen oikoo sitten sillä lailla, että ne teki helvetinmoisen haakopinon, granottiin sinne päälle ja valkia. Ja sitten koputteli sen oieti. Niin, että ne sai sen sillä lailla lämpöiseksi. Ja kannaastolla höylättiin kanssa sitten. Joo. Kekseliästä. Ja siitä tuli avun päiväinen kone. Joo. Mutta se nyt oli sellaista, että sen puusepän työt jäi sen koneen kunnostamiseen melkein. Oliko sillä Onnilla tässä sitten? Oli siinä kanssa ja
Ne on itse tehnyt koneen kanssa, eikä kovin nolokaan. Se oli muuten, Onni sanoo, että Vesteri hänen kanssa teki sen rungon siihen höyläkoneeseen. Jotta se oli Olavi ollut tekemässä. Siinä oli puurunko ja sitten vain kutteri siinä. Aivan. Joo, nyt mennään sitten takaisinpäin. Täällä on nyt sitten Nopan paja. Eli tämmönen Maaritin kodo. Joo. Joo. Siinä on kans ollut paja, niin kuin se oli joka paikassa. Mutta sehän oli, mä tiedän sitten kuka niistä Nopan miehistä, no kyllä niistä joku on pajo ottanut, kun se jota Noppakorpelaksi sanottiin, se Juha, niin se meni ainakin tuonne sitten sinne Koskeloukolle ja sehän on näiden veljesten koto sitten. Joo, se missä Jussi tai... Joo. Mutta kun siinä on 3 noppaa ollut, siinä on ollut tässä Kiusamukas ollut. Niin kuin, ei Kiusamukas, mutta siellä Yläkurvissa. Minne se Mikin lato oli siinä yksi ja siinä välillä toinen ja justiin Pentinmäen kartanon takana 3. Joo, Ja ne on kaikki ollut noppanimisiä, mutta ne on siitä liuennut maailmalle. Eli siinähän asuu se, siinä Kurvissa tämä, joka oli kouluskin meidän kanssa, Joo. Rintakorvi. Joo. Oliko se kräätäri sen? Joo, en mä tiedä, kyllähän se oli vähän kaikkia tehnyt. No sitten siellä... Siis saako tästä Nopan nimestä, hei, kun toi Maarit joskus sitä sanoi, että on miettinyt, että mistä se tulee. Niin nyt kun tuolla on tehty Viljakkalan historia tuolla Pirkanmaalla, se Viljakkalan kunnan alueella, niin se on mukanakin tuossa kirja, niin sieltä on lähtenyt joskus, siellä on semmoinen tämän Seinäjoki-Tampere radan toisella puolella, siellä Karhenkylän takana, niin semmoinen Nopan perä. Joo. Ja Luomajärven Antero sitä joskus puhuukin, että siellä on semmoinen Nopan perä. Joo. Niin sieltä on lähtenyt joskus 1000-luvulla joku porukka, muutama nainen ja lauma miehiä. Ja ne on asettunut Ilmajoen Nopan kylään. Joo. Ja se on ilmeisesti just nyt tätä seutua sitten. Joo. Tässä. No, Ja se nimi on tullut niin kuin sieltä Hämeestä. Sieltä Hämeestä, Pirkanmaalta. Joo. Nehän on monet nimet, niin se on tuo Hyövältikin kuulemma. Niin. Joo. Sieltä Pirkanmaalta Joo. tuo. Ja ne on silloin, kato, kun nämä on ollut nämä luonnon vesistöt täällä harvinaisia, niin ne on niiden varteen kuitenkin paremman leivän perässä tulleet ja asettuneet sitten asumaan. Niin, ja Nenätöön luoma oli siinä vielä. Niin. Joo. Joo. Joku tällainen, mutta Joo, että kyllä se on Hämeestä tullut kulkunimi. Kyllä. Joo. Mutta se on ollut, no sanoit, että 1000-luvulla, Niin. jos, joo. Saa sanoa, että viikinkien aikaa. Niin, jotakin sellaista. Joo. Ja nehän on pirkkalaiset vallannut paljon tätä, Joo. taikka asettuneet tänne. Niinhän tätäkin sanotaan, tätä Koskenkorvan Pukaran koskia, että siellä on kans Pukara, niin Joo. siellä Se Hämeessä. on siinä Ikaalisessa. Joo. Joo, kyllä. Jotta siihen on tullut kans siitä. Joo. No täällä on 4. nyt vielä täällä on 2 vielä, täällä on Haapakosken vesimylly. Joo, se on ollut oikein sellainen yhtiömylly. Ja siis siinä on ollut joku osuuskunta. Eli siellä näkyy vielä ne vesijuomat. Joo. Siinä mihin on ne isot kuuset siinä Joo. Pentimäen takana siinä. Se on ollut oikein nieraamista siinä, kun tämä Rintamäen Arvo sanoi, että hän oli sellainen nuori mies ja hänen pantiin sitten, kun sinne piti aamulla mennä tosi varahin 1 säkin kanssa. Ja sitten sanoi, että siinä oli joku sitten hänen edes, niin kans 1 säkin kanssa, niin että hän sai niin kuin toisena. Mutta sanoo, että se rupesi olemaan jo 9 ehtoolla, hän oli kotona, kun no, 2 säkkiä nierattu sitten sinä aikana, niin sillä myllyllä rupesi vettä, tuli vain niin vähän sitten Kalajaasista, oli kuivaa aikaa. Joo. Mutta kun ei muuallakaan ollut, niin kitkutettiin vain. Ja silloinhan oli nämä metsät myöskin aika luonnontilaisia, että ei tullut mitään mettäojia, ei ollut tulva-aikoja silloin, vaan oli aina niin kuin Joo, maisema. kaiken kesää Niin. tuo niruutti. Niruutti. Mutta se on ollut sitten se samainen Tuomikosken mylly, mistä äsken, niin
Se on ollut sellainen voimanpesä ja sitten vääntiäisis on ollut. Niin, että siinä on ollut pudotusta enempi. Siellä on ollut kova pudotus. Tuossa oli niin vähän pudotusta ja vähän vettä, niin se rupesi olla henkipatto, mutta se oli niin likillä tässä kylää. Joo. Mustahleva notko oli siinä välissä vielä. Joo. No sitten täällä on tämä höyrysaha, joka on siinä meidän... Se näkyy sun klasista. Siinä haapapuskikossa. Joo. Niin sehän oli konkurssihuutokauppa piti olla vuonna 1914. Mikähän se aika nyt oli sitten, kun se piti olla, mutta Ja sehän oli oikein osakeyhtiö. se oli osakeyhtiö, mutta se huutokauppa, sitä ei ikänä pidetty, kun se paloi ennen huutokauppaa. Sattumoon. Vuosi. Ja senhän omisti Iisakki Uitto ja Jaakko Lainesmäki. Joo. Ne oli siinä vastaavia silloin. Ja mä oon sellaisen, Olavi mulle puhuu, vai mistä mä oon jostakin perintätiedosta kuullut, että siinä Saksinmikin Lassilla olisi ollut lämmittäjä, kuka sitä nyt lämmitti, että se olisi niinku sitten Syttynyt sen toimesta. Siitähän meni Luomasta vesiputki sinne ja kattila oli siellä, eikö se sellainen ollut? Joo. Kato, kun se oli höyrykone, niin pitihän sinne olla. Vettä saada. Joo. Höyry tarvittiin ja jäähdytys tarvittiin. Niin oliko se Iisakki Uitto sitten tuo, joka oli tuo Mauri ja näiden Joo, isä? kyllä. Sun Joka oli mun asia. äidin puolen, Joo, mun äidin isän, se oli mun äidin setä sitten. joo, Iisakki, joo. joo. Äidin isän veli. Sehän on sellainen liikemies kanssa ollut. Joo. No, onko se kylmäkuusisto siinä sitten ollut? No se meidän jäänyt väliin sitten, eli siinähän on ollut minä Haaviston vellu, niin siinä puhuttiin, että siinä on kylmäkuusisto, se on vielä pystyssä. No se oli kylmä ja se on ollut kylmä ennemmin, että Jussi siinä on hetken asunut. Se niin sanottu punainen Jussi sieltä Viitalan. Ne meni sinne Viitalan kylään. Joo, joka meni sinne Viitalan kylähän. Joo, Sitä sanottiin punaiseksi Jussiksi, kun se oli niin kova kommunisti. joo. Ja se on sen rakentanut ja se oli siinä. Ja mäkin muistan, kun nämä pojat käy siinä vielä viljelemässä sitä. Mutta sitten se myytiin ja Haaviston Linne sen osti, tämä Markun Joo. äiti. Ne maat siitä ja no eihän sille radille, kun se oli kylmä, niin ei sille nyt mitään arvoa varmaan. Mutta muistatte, että sehän oli siinä tien varressa niilläkin se kartano, että Joo, se kun kunnan aurakin meni, niin se melkein lautoja katkoo seinästä, kun ei ollut sitä lumentilaa siinä. No sitten on se Kahilakosken plassi, niin minkäsmoinen historia sillä on? Sittenhän ne... En mä tiedä sen kummemmin muuta kuin, että sehän oli se, mikkihän tuli siihen vävyksi, sehän oli saksi. Joo, Saksinmikistähän siinä puhuttiin. Joo, ja saksin Maija oli se, joka siinä oli se leski, jonka tytär oli tämä Tyyne. Jotta se tuli vävyksi, mutta mä en tiedä, koska se mies on kuollut. Tai se saattaa olla niin, että se on kuollut niitä vapaussodan uhria. Joo. Mutta vielä tähän niin kuin tähän Kylmänkuusiston plassiin, niin siitä väki sitten niin kuin meni, jotka oli siinä ollut, niin ne meni tuohon Viitalan kylään. Joo, ne meni, se on siinä osuuskaupan takana. Joo, takana, joo, se kuusisto. Joo, Tuohon on taas tuohon meidän mäelle tullut niin kuin sieltä Viitalan kylästä se isoisä. niin se, Niin, se Jaakko Olentin Friiko. Se on Viitalan kylästä tullut. joo. Se on sitten ostanut näistä kahdesta, Niin ja se, Ilikkalasta ja Västilästä sen. se on ollut tuolta Karjoelta se, mitä Riemuksi on sanonut. Joo. Niin on. Kun sehän oli näitä kruunun sotilaita, niitä ruotuväen aikaisia, niin nehän saivat sitten ostaa, kun se lopetettiin se laitos. Se oli vanha se Saidon tupa. Se. Joo, ja se oli
kuinka se Iikko on sitä nyt selvittänyt, tottahan te tiedätte oman sukunna tietysti paremmin, mutta se sanoo, että eihän se Riemu ollut sen nimi, mutta kun niiden piti muuttaa niiden sotilahien, sillä oli joku nimi, niin tällaisia, jotta se oli Riemu, että se meni Riemuiten rintamalla. Ja siitä se on tuo Riemunmäki tullut. No, nyt tää vähän rönsyili siitä. No se on, se pakkaa. Joo. No, tässä nyt sitten jatketaan vissiin sinne, mennään Talvitien pajalle päin, mutta onko siinä välissä nyt sitten ennen Talvitien pajaa, niin mitä? Ei siinä ole, kun siinä on vain se Kivistön sarka, niin ei siinä ole sitten sehän oli sitten tämä Rehulan Mikki, tämä Rauhan isä, niin sehän oli tuon Kivistön vävy Huissilta, niin se sai täältä Varvasta sitten nuo liki kotuansa kun se oli sieltä Rehulasta lähtöisin. Se oli Rehulakuusista. Joo, niin siitä tuli sitten Rehulakuusista. Ja Talvitien Lassihan on pois, siinähän oli se Joo. Vilhonmökki ja pajahan siinä vielä vissiin on kuules, eikö se olekin se? Jussihan siinä asuu. Niin, Jussille tehtiin kämppä siihen pajaan. Joo, kyllä. Ja viljankuivaaja oli siellä tien toisella puolella, sen mä muistan. Joo, ja laittelija. Laittelija. Joo, siinä oli vielä laittelijakin. Joo, se oli sellainen. Joo. Sen mä muistan, kun tätä pärettä käytiin ottamassa, kun se sylki niitä. Joo. Ville sitten se on sätkäsuussa sitä ainoasta puuta siihen. Ja Joo. otti nuukasti puun talteen. Mikäs niin sitten? Mutta sen taas rönsyyllä, niin se oli Ville tekemässä laulaspäreitä ja moi Erkin kanssa sellaisia sallia sitten ja sitähän oli mukava katsoa, kun ne teki niitä ja sitten Ville poutteli, niin sillä oli sellainen tapa, että siinä oli tulitikkuoota tuossa ja se pani tikun näin ja sitten löi sillä looralla noin. Niin. Ja aina viritti tupakkia ja no ne meni syömähän siitä ja me katsoimme sitten että kyllä tässä nyt jotakin pitää taas tehdä filunkia. Ja no siinä oli sellaista kauhiaa pikiä sitten, mikä pantiin siihen pärethöylän sinne luistiin. Niin me sen tulitikkuooran näin molemmat puolet, niin vetimme sitten ja no tiedä kun me jännittyneenä katsoimme sitten vähän kauempaa. Joo, ja Ville rupesi sitten tupakkia sytyttämään ja no eihän se syttynyt, se käänti toisinpäin, niin sama juttu. Ja pölkky rupesi loppumaan, niin siltä meinasi mennä saatari vielä sormet, kun se nyppäsi sen siitä pois. Ja sitten kun se siitä karmaasi, että saatanan klopit ja meille tuli, ei me tohtinut mennä sitten enää huomisen kattoon päreentekoa. Ujeita piti olla. Ja muuta vaaraa ollut, mutta se, jotta sen olisi mennyt pian sormet sinne höylähän. Kun kato, sehän hätääntyy, kun puu loppuu. Niin. Oliko sillä Villeellä Impi-niminen vaimo? Se oli Tainuskylästä Hydeen. Se Impi neuvoo muuten näitä täkkiä. Niin me olimme Pukkilan Kirstin kanssa viemässä sitten värkkiä, Anni pani viemään. Me olimme usein Kirstin kanssa matkassa niin sellaisia asioita. Niin me menimme sinne sitten ja veimme niitä, niin Impi sanoo, ne söi justiin Villeen kanssa ja Jussikin, en mä muista oliko se, mutta Villeen kanssa. Niin se oli syönyt ja pernankuoria oli sitten pöydällä ja kaikkia törkyä siinä. Ja se sanoi, että jahas te tuli ja no hyvä, mä saankin ruveta neuvomaan, niin se niin purotti ne pernankuoret ensin siitä siihen pöydän päähän näin tonkiin ja sitten se sanomalehdellä pyyhkii sitä pöytää. Ja taisi levittää toisen sanomalehden siihen ja sitten se otti sieltä ylhäsängystä sen täkin, mikä oli puolitekoinen ja pani siihen ja rupesi siinä neuvomaan. Ei siinä sen kummempia
astian tiskoota tarvittu. Koira tuli sitten pihalta, niin se rupesi tonkimaan sitä kuorilajaa siinä. Se oli enemmän pois. Joo. Sellainen muisto mulla on Impistä. Joo. Se oli se täkkien raaka-aine, niin lumpuusta on mistä? Joo, lumpuusta, mutta me veimme sitä pintaa. Kato, kun nekin oli tietysti, kun huonoa aikaa oli, niin niitä piti kaikista tilikuusta sitä pintaakin yrittää tehdä, niin me veimme salaan pussin siitä. No sitten siitä on toinen juttu siitä, kun se oli sellainen, se impi sellainen, ei nyt niin kovin hygieeninen, niin se oli tämä Kivelän Sanni oli synnyttänyt sitten tämän tyyni. Ei aina niin tyyni, sanoo Keijokin. Ja se oli sitten kuullut, jotta se oli lammaskarsinaa siinä tien toisella puolella luonut sitten, niin se lähti sieltä kanssa synnytysapuhun sitten ja tuli paskooneensa sinne Kivelähän, niin se oli se, muistat sellainen laiha pitkä se akka, joka oli se... Joo, se oli ollut... Joo, niin se oli aivan hermostunut ja sitten se oli kehunut, jotta kun kerkiää, niin tänne pitäisi poliisit soittaa, että tuollainen ämmä tulee tänne sekaamaan, kato, kun muut oli yrittänyt keittää vettä ja puhdistaa itseään. No sitten siinä on se Nevanperä, siellä Mustaahnevanperällä, niin minkämoinen tarina sillä on? Joo, Jaska voi tietää paremmin. En paljon muista, mutta Sabina siellä oli. Joo, Sabina oli se tytär ja sitten siellä oli toinenkin tytär, tai 2 muuta tytärtä, mutta nehän oli naimisissa. Joo. Mutta Sabina oli sitten vanha piika ja jäi siihen kototaloihin. Ja kun siitä sanottiin siitä Nevanperän vanhasta äijästä Sabinan isästä, jotta se oli kaikkien aikojen nuukin mies. Ja mä oon äireiltä sen kuullut, kun ne oli sanottiin, että jos se menee mettähänkin ja sillä tulee asiaa, että se joutuu paskalle, niin se painaa tikun siihen kuumaan paskaan ja sitten jos se kylmettyy, niin se tuo sen tullesnansa ja nakkaa siihen pelloon. Äiteis on toimittanut, kun ne on kakaranauvusia. Aika taloudellista. Se oli oikein vihreillä hyvä vinkki. Joo. Sun pitää niitä Tampereen vihreille kaupata. Että sä oot sellaista paikasta kotoisin, mihin on niin tehty. No siitäkö, mistä tulee se sanonta, että onko tikku paskas? Siitä vissiin. Joo. Kato, totta kai se jäätyy siihen. Niin. Kyllä. Onko siellä sitten ollut muuten mitään kämppiä? Siellä on, mä muistan, kun siellä oli se urheilukenttä niillä Erkillä ja niillä, niin siinä oli vanha. Olikohan siinä sitten se niiden ensimmäinen? Se on se vanha Nevanperä ja sitten siitä vain hivenen tänne päin, niin kuin sitä Ketolan puolta, niin siellähän oli sitten se talo, joka paloo, jota sanottiin ei, se oli se Teemun Maurin, oli Mäkirehua, mutta kyllä tuokin oli Rehua, mutta mikä Rehua se sitten oli, tämä toinen. Niin. Mä muistan, harmaita rakennuksia oli siinä. Joo, siellä oli riihiplassi ja tällä edellisellä, taikka Joukon isällä, Kalevilla, niin sillä oli siellä muun muassa kaikki vehkeet suojassa, se oli hyvä katot. Niin. Ja mä luulen, että se on vieläkin ne rakennukset siellä. Ei siellä ole enää. Eikö? Ei ole enää. Jaa. Hirmettä aikana koluttu se. Niin, kun te kuljetta siellä, joo. Ja se on jo kaukana Teemun Maurin. Joo, se on se Maurin ja Riitakorin välissä. Joo, kyllä. Tai Nevanperän välissä. Jotta ei siellä muita ollut. Sitten, eikö siellä ole sitten ollut joku siellä Pystyremäkellä? On, joo. Se oli Kivelän. Joo, se oli Kivelän Sannin omistuksessa. Mäkin olen siellä ollut joskus niittämässä traktorilla. Mutta oliko Koskelan tuo Iikko on niin, sinne rakentanut tupan. Joo. Koskelan Iikko on rakentama tupa on sen Pystyremäkän polku, kun noustaan siitä Nevanperän takaa. Niin. Onko se tupa vielä siellä? Ei oo.
Ja ne oli Kivelän Sannilla ne pellot viimeiseksi. Joo. Joo, mäkin on ollut heinät. Varmaan on vieläkin ja se on vain mettittynyt Se on tietysti. mettittynyt ja se... Eikö siinäkin ollut sitten joku talo siinä Maurin niin kuin Se oli se Kujanpää. Joo. Joo, Kujanpääksi. se. Teemun Koskenluokon puolella. Joo. Niin kuin Teemusta Kerhänpää. ei pitkäkään siitä Maurin tuvalta. Joo. Siinä oli se Kujanpään muori. Joo. Vielä Oliko se mettäreuna? Oli. siellä mäen päällä kanssa. Samalla korkeudella on tämä Teemukin on tai Huumoo. Joo, ehkä vähän syvemmällä vielä. Joo. Ja sitten se oli niin kuin Rintamäen Armas, niin... Toivo, se oli Arvon. Niin Toivo. Joo, ja sen Saamonin veli. Mutta eikö se ollut siellä mäellä justiin asunut? No on se vissiin alun perin ollut siellä, mutta sehän tuli siihen sitten alemmas tähän siinä tupun viereen. Joo, kyllä. Ja sehän oli sitten sen kräätärin tytär, se, Toivon emäntä. niin se Rintamäen. Aili. Joo, joka oli pitokokkina, keitteli kaffetta aina. Kun... Joo, ja ei osannut ajaa pyörällä, kulki aina kävellen kaupassa. Joo, sillä oli semmoista. Mutta sitten siinä oli se Kallionkräätäri, joka on nyt se Vuorisenmikin. Kenenkä se on? Joo, Vuorisen. No Mikko, se oli se Niin. tupa, mutta se on sen myynyt jollekin naiselle. Jaa. Seinäjokiselle naiselle, josta Teemun Mauri kehuus oli sitä haastatellut, että se on niin salaisessa tehtävässä, että ei se tohtinut sanoa hänellekään, mitä se tekee. Seinäjoella. Joo. Kun se muuta ei kuulu, että tiedäksä mitä se... Mä sanoin, että mua kuulukaan mitään. Joo. Jotta se oli siinä monella kanssa se kräätärin tupa. Niin. Hiljaa ja ennenkin siinä asuu viimeisen. Se oli... Se on ne Kallion kräätärit on Annilasta kotoisin. Se on niiden koto. Ja Kosken Jaakko sitten oli se veli. Ja hän oli Annilasta kotoa. Annilasta se oli. Eli sen Annilan talon nimi on Pihlajamäki. Niin on. Pihlajaniemi. Joo, Pihlajaniemi, joo. Kyllä. Joo, ne oli sieltä kotoisin. Ne on myynyt sen sille sun tärilles ja sille Annilan Eetille sitten. Sehän oli Laihialta, siellä niitä Anniloita on tänä päivänä. Kyllä. Joo, täällä on sitten, mä en nyt tiedä mihin päin tämmöistä on tämä, tässä on Jaakko Paulaharju ja Juho Paulaharju. No ne on siinä Räätärin plassissa ja toinen on siellä Huumoon plassissa, eli siellä... Siellä Maurin. Joo, Maurin tuva. Mauri, joo. Sitten on Jaakko Hautamäki. Joo, se on, Hautamäki Teemu. joo, Pimiän Teemun. Onko se sitten Teemun vanha kantapaikka, se joka on siinä nyt sitten siinä mäen... Se Kiviluoma. Niin. Se on, joo. Se on Teemu oikein Ja se on, kun siinä on niin monta nimiä siinä, niin ne on kaikki siinä sukulaasia, että se oli se Teemun Hermanni oli siitä toiselta puolen tietä, siitä Pimiästä Teemusta kotoisin. Ja sitten sen Kiisa on ollut Hermanni. Ja sitten se teki vain herkkoa tuohon oman tuohon, kun siinä oli komia paikka. Niin. Ja se onkin komia paikka. Joo. Ja sitten Hermannin sisko oli, täällä Laitilan Toivon mumma oli Hermannin sisko. Joo. Siinä, eli että sanottiin Laititeemuksi Joo. sitten. Kyllä. Joo. Ja silloin on ollut sillä äijällä sellainen oikein pitkä, sellainen harva parta, niin ne on sitä risuparraksi sanonut. Joo. Ja se oli Laitilan Aatturin veli Joo, just. ja Ivi-Mari. Niin, eli onko ne ollut nyt siinä, kun on Laitilan Kiviluomasta Tänne päin on niin sellainen, siinä on se eikö se ole se yhdellä. tupa siinä vielä tupa, joka pystyssä? on veljillä. Joo, justiin joo. Joo, Eeli siinä Joo. viimeksessä on. Joo. Eeli ja Toivo oli veljeksi. Joo, ja Toivo rakenti tämän oman tupansa siihen toiselle puolen tietä. Ja Tuomon tupa on nyt Tuppu sitten taas sinne taas. Tuppuhan olisi ostanut sen vanhan lassin siitä. Niin, sen Eelin. Joo, mutta Eevi eli silloin vielä, niin ei se myynyt siitä. Puutonen. Täällä on nyt sitten Noppa, Juho, Noppa ja pojat. Joo. Onko tämä nyt sitten Se on sitä Korpelaa. Joo, siellä
Joo. Tuon Ketkon takana siellä. Joo. Ja se äsken oli puhetta siitä Rajalasta, niin se nyt tuossa jäi niin kuin väliin, niin sehän on siinä Kermunkurvin kohta täällä oikealla puolella. Niin se on ollut siinä ennen. Joo, siinä on oikea Rajalan talo. Mikä oli Haaviston Marikulla ne pellot? Joo, ja niin nekin. Ja Jussilla sitten Nopan oli se, siinä oli sellainen kivilaja, mutta Jussi sen on raivannut siitä pois. Niin. Mutta se oli vielä silloin, kun oltiin koppia, niin sellainen se, siinä oli niin kuin jotain torniakin vielä vähän pystyssä. Niin. Se oli oikein se vanha Rajalan plassi. Joo, eli se on siinä kurvissa. Se on siinä, Niin, siinä mistä lähtee, kurvista vähän tänne tuonne. mistä lähtee se pystytie sinne. Joo. Joo, Siinä joo. joo, Siis se mettäkotien lähtee sinne ylään. joo, ja tämä oli sitten tuo Kessen, Savon ja Ketkon nimi olikaan Rajamäki. Rajamäki se on kai. Jaa, se on Rajamäki ollut. Joo. Ja siinä on sitten, mutta en mä tiedä, ei niilläkään ollut mun mielestä siinä pajaa ollut ollenkaan. Ja sitten perällä oli se Iikko. niin, Rauhalan Iikko oli perällä vävy. Joo. Ja kyllä sielläkin on ollut jonkinmoinen, mutta se Iikko oli kans näitä muuraria. Joo. Sehän kulki ja se oli serkku sitten tälle Rehulan. Se on sun sukulaasi aika lailla. Niin se on. Joo. Niinhän se on. Se oli vävynä siellä. Se on ollut siellä joskus kattokökäs. Joo. Pikkupoikana. Joo. Iikko ja putos katoltakin, mutta ei sen käynyt kuinkaan. Se on ihan ketterä vaan. Joo. Joo, se oli sitä oli sanottu sitä Peralan muoria oikein rikkaaksi. Se lainasi ihmisille vähän rahaa. Joo, piti paljon. Joo, ja niin. Latomatillakin oli sellainen juttu sitten, kun Teemun, ollaan nyt vielä Teemunmäeskin, niin Teemun mikä sinne Amerikkaan meni, sanonut näistä. Ei kun tuo Jaakko. Teemu Joo. Jaakko, haitarin soittaja. Joo. Niin se oli mennyt sen uuden haitarinsa kanssa sitten Huissille soittamaan. Ja Matti oli nähnyt ja siinä oli joku ollut, niin se oli sille sanonut, jotta Teemun poika siinä meni Huissille soittamaan Peralan muorin pata-arkku jopparilla, katso, kun se oli se, kun ne sanoi, että sillä muorilla oli sellainen niin kuin pata-arkku, mistä se otti rahaa, kun sitä lainattiin, ja helvetinmoinen korko sitten. Justiin, joo. Kodonkiskoja. No joo, sitten täällä on Viitalan Matti, eli Latomäki. Joo. On värikäs tapaus. Joo, onko siitä että kyllä sinne pitäisi niitä koskella. No joo, ei se. Täällä on sitten Oskari Honkaa ja Halperi ja Salua. Joo, mutta ne on tuossa piippuloukolla. Teemun paja. Joo. Täällä on Juho Noppa ja pojat ja sitten Noppa Korpela. Mutta Nopa Juhohan olikin siellä Koskenloukulla. Niin oli, joo. Se tuli tuohon. Joo, kyllä. Ja se on sitä Korpela Jussiksi, sitä paljon sanottiinkin. Joo. Erotuksena, kun Noppoja oli muitakin. Mutta siellä oli sitten ne taloja siellä Koskenloukolla, niin Kallio ja Ihamäki ja Korpela ja tämä Kallio ja Majaharju ja sitten vielä Peltolan. Muistaakseni siitä Peltolan Hessasta, sehän oli kanssa kuuroa muori ja sitten se mies oli kanssa. Neiden tupa oli siellä ja sitten se sun sukulainen Virtanen, niin, nehän asuu siellä Hautalassa. Urpohan asuu siellä Niin joku. joo, sehän on purjettu. Joo. Joo. Sieltähän ne kuluu Ja koulua. sitten oli siinä, niin mä jo sanoinkin, tuo Majaharju. Ja Joo. Majaharju Ludvig on siellä, joko nyt vieläkin tämä Matin, Niin. vanhan muurari Matin tuon. Huvilana se keltainen. Joo, kyllä. Ja nehän melkein asuu siellä. Joo. Ja siinä vieressä oli se Latomäen Renkkuvainio, mikä on munkin aikana 2 kertaa mettittynyt. Matti sen hakkautti pois siitä ja
Sitten se taas kerkesi mettittymään uudestaan. Eikö se ole aivan täysin mettä nykyään? Niin on se komea koivikko siinä. Niin. Joo. Kyllä. Se on Latomäen Renkkuvainio. Jaa. Koskelan Heikkihän sitä Heikki. Se oli sitten taas tämä oikein Latomäen näitä rintapeltoja. Joo. Joo. Ajattelen, mäkin olen ollut vielä sitä koivikkoakin kyntämässä. Se oli hyvää hiuesmaata traktorilla. Komea koivikko. Joo. Maantien varressa. Mutta sehän oikein istutettiin. Se on näitä rauruskoivua näyttää olevan. Se Latomattihan oli, eikö se ollut sellainen periaatteen kommunisti? Joo, se oli. Se veti vappunakin punaisen kankaan. Joo. Ja muistan siinä Kankahas luki, ja se oli hyvin haalialla enää, se oli niin vettynyt jollakin lailla, niin siinä oli, että eläköön vapaus keltaaseen. Ja se oli sitten jo vähän hasuuntunutkin, ja lipputankokin oli kaatunut, eikä se saanut oikein pystyyn, niin se oli sellainen selvetinmoisen sairaanseipäs. Mutta pantiin aina. Me tapasimme Erkin kanssa siellä käydässä. Se teki meille puukoukki, kun se oli hyvä seppä. Joo. Ja sitten se tinas noita kahvipannuja. Joo, ja kato, kun se paja romahti kans siellä, niin se oli sitten siellä tupahan siirti ne pajavehkeet. Ja sitten se tapasi siinä leipoakin vielä. Se kerrankin leipoo nisua siinä meidän aikana. Tai silloin oli leipomus menossa. Ja katsomaan sen käsiä, ne oli aivan musta, niin kun se siinä sitten avusti sitä, niin kyllä ne melko mustaksi tuli ne nisut siitä. Mutta kyllä mekin vain se laittoi meille kaffea ja paistoo nisua, niin kyllä me vain söimme sitä, eikä siinä mitään ollut. Siellähän oli maalaattia, mäkin muistan. Joo, ja läpiajettava se porstua hevosella siitä. Siinä oli kummankin puolen ovet. Ja. Se oli, eikö se ampunut jonkun ihmisen, tappoi vai kuinka se oli? No, niitä syytettiin siitä, mutta kyllä ne nuo vanhat ihmiset kehui, ettei ne ollut, mutta isä oli 9 vuotta vanha Matti ja tämä poika 16 vuotta linnassa siitä. Se teki aina jotain jekkua siellä Vaasan linnassa, niin se sai pitkän ajan. Ja nehän oli joskus siellä riidellytkin sitten vielä sodan jälkeenkin isä ja poika. Ja vanha Matti oli sarattanut jollekin, että väseneen saatana hullu tuo poika, jotten tiedä minkä se on tullut. Ja sitten jotta se oli kovia miehiä linnaskin, mutta ei ne saanut sielläkään kuriin, se teki sielläkin sitä jekkua. Että sen piti olla 7 vuotta kauemmin kuin isänsä linnassa. Sen jekun tähden, kun se aina teki kaikenmoista. Muistatko sitä Mattia? Kyllä mä muistan. Minä muistan. Joo, se oli sellainen nahkatakki päällä kulkuskia ja aika pieni äijä. Joo, ja sitten se oli oikein pitkäanturainen kelekka, mutta oikein näin joustavat sivuuttaa siihen. Se kulki sitten kaupassa silloin. Joo, ja sitten se kaikki. Niin sillä oli sellainen oma tekoinen piikkari sitten siellä pohjas, kato, tämän kengän pohjas. Ja se mennä liuutteli sillä sitten Vai potkia vauhtia. Joo. Se kulki kerätä niitä kahvipannoja, että mitä saisi tinata. Joo. Joo, kun se laittoi tinat kuumaksi, niin se olisi sitten halunnut enemmän. Niin. Kyllä se meidänkin kahvipannun on tinannut moneen kertaan. Joo. No joo, se oli Latomatti. Ja sitten täällä lukee Oskari Honka, Piippu-Oskarina tunnettu. Joo, se on ollut siellä niitä vanhoja piippulaasia ja erittäin hyvä seppä ja puuseppä kans kuulemma. Joo. Mutta ei se jälkeläisiä ole ketään. Mulle tuo nimi on kyllä ihan uusi. Joo, jottei se ole, ei silloin, mä tiedän, ei silloin ilmeisesti ollut kakaroja. Niin, ei ole jäänyt. Mutta se Haakelperi ja siellä taas oli jälkeläiset menestynyt. Ja niitähän on Vaasassa nykyään. Joo, se meni se Jaakko täältä Vaasaan muutti silloin moima koulussa. Onko nämä nyt onko nämä piippulouvut? On. Joo. On. Mutta Saarakkalahan oli siinä kanssa sen tiepäin. Joo, mutta se oli siihen tehty sitten ja ne oli tullut tuolta muulta päin ne ihmiset. Joo. Mutta sitten oli Piippulan yksi vävy oli tämä Noukkala.
joka tupa siinä vieläkin on. Joo, siinä on. Ei niistä, ne naiset oli vissiin, niitä oli 2 likkaa vanhempia kuin sinäkin. Niin. Mutta kyllä ne tää koulun on käynyt. Sitten se on se vanha Anttila, siellä se Sameli, siellä Joo, se on se Salo. Majaharjun pojan huvilana. Joo, se on se Salo. Salonplassi, niin. Joo, Joo, kun Salon vuorihan on siinä. kyllä. Joo, Joo, Niin se on tämä Jaakko Salo Ihamäki. kyllä. joo, se on ollut siellä. Ja Mut siellä, eihän sepajaa ollut. kyllä Sielläkin on. Ja sehän oli sitten Talakosken Lempin, mitä se Anttilan Sameli oli sitten? Isä. Lempin isä Joo, ja Pentin. niin justiin, Anttilan Pentti. Joo, mutta se oli sitten, se oli 3. akka tämä Saimi sitten sille Sampalle. Joo. Mä muistan, me olimme Luomalla seonakin seuroissa ja Samppa tuli sinne sitten Saimin kanssa. Se oli Niitä Saimi Majaharju, Joo. Ja tämän muurari Matin, äiti. joo, ja oliko se sitten hiljan tapahtunut, kun ne sanoo, että äijä, kun se tuli ovesta ja se oli niin sellainen kriksevä mies, että saa nähdä, ettei tuo Samppa ota vielä 4. akkaa, kato, kun Saimi oli jo vähän sellainen kuha sitten. Tämä sen 3. akka. Mutta ei se sitten kerinyt 4. enää ottaa. Joo. Ja se taksari Eino oli sitten samoja. Eino on sen poika ja Ilmajoella. joo. Ja Pentti on sen poika. Niin. Mutta sitten Pentin äitee ja Aarnen äitee on sisarukset, kun se oli se 2. akka oli. Joo. Jo, niin tämä ja Aarnen isä on sitten joku Katajamäki ja se on Amerikkaan mennyt. Joo, eli kauppias Arne Joo. Antila. Se on sieltä. Joo, me harkkasimme nyt taas. Joo. No joo, kyllä me tuumme sinnekin. Täällä on Iisakki Koskela. Eli tämä on nyt, Niin, tämä on nyt sitten se, jos on niin, iso tämä jäi vähän väliin tämä. Joo, Siinä joka oli on sinne Teemu. pystyrämäkkäin sen tuvan. Joo. Iikkoja sanottiin, että ei siinä kauaa viipynyt, kun se tuvan teki sakilleensa. Ne oli Ja, oikein käteviä. joo, ja niinhän se oli tehnyt sitten. Martti on jo ollut jonkinmoinen ja Heikki, niin oli, kun ne on sen pystyrämäkänkin tietysti tehnyt. Joo. Ei siinä monta vuorokautta ollut. Kyllä meidänkin navetan teki se. Joo, Koskelan porukka. 5 joo. No sitten jäi vielä tämä Teemun paja siihen. No se on oikeastaan Ahonen sen talon nimi. Ja se on Elvin kotopaikka. Niin, se on Elvin kotopaikka. Joo, Elvi on Se on Ahonen. ollut Ahonen silloin. Joo. Martti on tullut siihen Martti on vävyksi. vävyksi tullut Ahoseen. Niin, no nyt mennään sitten tuohon Seiskahan, niin täällä on tää Huhtasaaren maalari. Joo, Eli se on tässä. joo, se oli Saarisepän veli. Joo. Saariseppä oli kans Huhtasaari, mutta se jätti sen Huhta pois. Ja ne on sieltä, mihin Huhtakoivisto on, niin sieltä ne on kotoisin. Siitä Jaa. rannasta oikeastansa siitä. Joo. Ja sen paikan nimi on Huhtasaari. Sielläkö oli sitten jotakin bisnestä tuolla, ne maalaili? No se oli maalari, oikein tosi maalari ja rekiä, Näitä ajokaluja. Joo. ajokaluja niin kuin Uipäkin miehetkin maalas. Niin. Nehän toi nämä sepät niin maalattavaksi, eihän ne niitä itse kerinyt rähjäämään. Niin. Ja se oli aina maaloa päällä. Hautamäen Eino. No se oli se Vaaralan Eino. Vaaralan Eino. Joo, ja näitä Hautamäkisiä, joka tuli tänne tätinsä työkasvatiksi. Joo, että oli Se oli se Vaarasen akka oli sen täti, Einon täti. Niin. Ja niillä ei ollut kakaroja. Joko tää Iisakki Vaaranen. Joo. Se Iisakki Vaaranen, mä oikein tiedä mistä se oli tullut, mutta se oli tullut Nopankin vähän vävyksi. Mutta se oli muun muassa ollut Pietarsaaressa Wärtsilän tehtailla höylärinä. Joo. Ja Antti kehuu, jotta se oli
he tapas koppina käydä siellä katsomassa, kun se höyläsi, kun sillä oli sellainen umpihaalari. Ja siellä seljäs luki Wärtsilä. Joo. Kärryseppiä ovat olleet sitten. Joo. Ja kehuu, jotta sanoo, että sitä sanottiin sitten Överhaalaksi kun se oli ruottalainen niin. Paikkakunnalta, että se oli Överhaalit ostanut siellä ne Wärtsilän. No mä muistan, että puhuttiin haalarista, Överhaalari. Joo, kato, sehän oli se yli. Joo, kyllä. Joo. Sitten tämä Elli Rintamomäki. Rintamäki. Niin, Rintamäki. Se on se Arvon isä. Niin se on sen Arvon, vai Arvon äiti? Ei kun tämä oli se naisen nimi sillä miehellä. Joo. Elli. En mä tiedä mikä se on ollut, mutta Elliksi sit on sanottu. Se on ollut vähän niin kuin lempinimi. Joo, saattaa olla. Ja Mutta se on sillä plassilla siinä, missä se on sillä plassilla. Joo. Ja siinä oli pajaa kanssa. Sitten... Joo, kyllä siinä on ollut. Ja sillä Alangon, sielläkin oli paja. Ja sitten tien toisella puolella. Joo, ja ne oli veljeksiä. Mutta nyt ennen kuin mennään, niin mikäs siinä on ollut siinä, mäkin muistan, siinä on ollut mökki siinä Latomäen tiehaarasta tänne. Siinä oli sitä ennen se Virtasen mökki, joka oli siellä likempänä tienhaaraa. Muistaaksä sitä? Niin, se oli se Virtanen. Joo, se tinuri. Ville ja... Joo, se kiertävä tinuri ja se Ritva oli kans, sehän oli meidän kans koulussa, se oli mun ikäinen. Se. No sitten tässä on tää Laholan paja, joka on tässä, Joo. missä on tuo Hannu ja Joo. Laholan paja, Rikhard, Laurila ja pojat. Joo. Eli se pojat on Jussi ja Pentti. Penttihän nyt vieläkin. Niin, siellä Lahdessa, se autovuokraaja. Joo. Oliko, siis näähän on näitä samoja ajokaluseppiä sitten nämä Laholat, Laurilaisen. Joo, ne on noita kurppalaisia tuo. Kun sehän on Lahola tuo tila. Mutta nehän on lähtenyt sinne, ne oli niitä rehuperänuskoosia, niin ne lähti sinne Maalahteen silloin vapaussodan aikana, tai vähän jälkeen. Kato, kun ne tuli täällä vähän niin kuin vainotuksi. No, nyt se voisi olla aika kertoa se rehuperänuskon. No, mikä se oli se? No se oli sellaista sen oli joku Korpela tuonut tänne tai se tuli oikeastansa tuolta niiden Pauaharjun veljesten joukos, niin tuolta Kurikasta. Ja sit on sanottu Lohelaasuudeksi. Joo. Ja, Lohelaan. niin. Se on, siellä Lohiluomalla on ollut jokin, mistä se on lähtenyt. Joo. Ja se on joku Lestadiolaas perästä. Mutta se oli siitä sitten poikennut niidenkin tekstistä ja ne piti sitten aivan omaa heimoansa. Ja ne oli nämä Pauvasaaren veljekset siihen. En tiedä, oliko tämä kansantieteilijäkin sitä samaa. Niin. Samuli. Niin, jotta oliko sekin siihen haksahtanut, mutta sehän nyt oli pois täältä. Joo. Mutta ne tuli tänne sitten ja ne rupesi sitä uskoansa sitten täällä. Ja ne oli sitten nämä laholaaset ja se Rajalan tai se Rantalan Liisa, joka sen pomminkin teki. Joo. Ja sitten ne Pauaharjut. Niin. Ja oli siinä joitakin muitakin. Mä joskus äireiltäs kysyin, mutta ei se oikein sitten tiennyt, kun sanoi, että se oli niin pimiää touhua, jotta ne piti niitä seurojaansakin vain keskenänsä. Joo, se on sisäpiiri. Jotta siitä vain tiedettiin, kun ne meni hevosella ja talvellakin oli rehalla, kun oli oikein helvetinmoiset roiti siinä. Niin kato, kun ne meni sitten roidin alle lopuksi ja sitten ne tanssii sitä kärmehen päätä. Koska tää on ollut? Ne on tullut tänne ne veljekset vanhan vuosisadan puolella. Justiin 1800-luvun ja 900-luvun vaihteessa. Joo. Ja ne oli toinen oli hyvä maalari ja toinen toppaaja. Joo.
ammattilaisia. Ja ne tuli niinku työn perässä tänne. Niin. Joo. Ja mutta niin kuin ollaan sivuharrastus. Onko ne sitten, miten se häipyi sitten tää tällainen fanaattisuus? Onko ne sitten lähtenyt... Se lähti niiden joukossa sinne Maalahteen. Niin justi, joo. Liittyykö tähän nyt jollakin lailla sitten se, kun Laurila Hannu vaan sanoi, että kun siinä on tämä, mikäs nyt on teillä se talo, sanon nyt tämä Luomala, niin ja onko se niin kuin, kuinka se on se tila siinä sitten siirtynyt näille ja onko siinäkin jotakin erikoista? Ei, se on kurppaa, se oli kurpan ulkosarkaa. Ja se vantiin 2, niin se oli sitten, se tuli tämän Hautamäen joukossa sitten se. Veera oli Hautamäen tyttäri. Joo, niin se tuli siinä, Uomala tuli siinä. Ei niillä ole mitään muuta tekemistä, paitsi että Riku ja emäntä oli sisar ja veli. Se oli kans se Uomalan emäntä, niin se oli näitä kurpan tyttäriä. Joo, jotta ei siinä ole muuta, mutta sitten tämä talo tosiaan, niin Rikuhan sen osti näiltä. Se on justiin niiltä vanhoilta laholaasilta, niin osti, kun ne kans lähti sinne Maalaan. Joo. Mikäs sitten siinä on, onko siinä ollut vielä joku talo sitten, kun mennään Luomalaan, niin siinä on se puskikku vasemmalla siinä? Ei varsinaista taloja, mutta se Majantiina. Niin se on se Myllyniemen Alpo. Myllyniemen maja. Joo. Ja se oli Majantiina. Alpon pellot, niin se puhuu aina, että Majan pellot. Muistaaksä siinä mitään? En mä muista. En mäkään muista. Joo. Kyllä se vielä munkin aikana oli siinä ja siinä oli vielä vähän muuria pystyssä, mutta Alponen on siitä varmaan viimeisen kaatanut pois. Niin. Joo. Kukas siinä sitten asuu? No se oli, kato kun Myllyniemestä tuotiin lehmät tänne, niin se oli niiden maja. Joo, justiin. Mutta kyllä siinä asuu se Tiina Hamaramäki. Se on ollut Kalamoon sukulainen. Ai Hamaramäki. Niin. Ja no meneekö se Hamari sitten siellä Kalamoon maahan? no se oli niiden sukulaasia. Eli Kaunismäen Martin, Joo. Erakko Martin. Joo. Se oli Tiina Hamaramäki ja mutta sehän ei ollut se, vaan se oli siellä Myllyniemen mökissä ja asua. Joo. Joo. Kun niitä oli ennen talollisilla oli tällaisia vähän niin kuin huutolaasasukkeja, niin niillä oli sitten... No ne oli nämä majatuvat sellaisessa käytössä. Kyllä. Joo. Ja se oli sitten tämä Majantiina ja Oskari toimitti mulle ja Eskolle tuossa Eskon pihassa, että siihen aikaan kun Majantiina eli, niin kakarat oppii hyvin Etelä-Amerikasta maantiedon. Siellä oli Argentiina. Etelä-Amerikassa oli ja täällä Majantiina. Joo. Näitä yhteyksiä. No sitten siinä oli tosiaankin tämä Jaakko Laurila, niin sekö oli näitä oliko se Likhartin veli sitten? Joo, oli siellä. Jolla oli tuo kamminpaja. Joo, kyllä. Joo, ja se tuli tähän mäkeen sitten. Ja sitten on sanottu Pankin Jaakoksi. Jaha. Tottahan säkin oot kuullut, on Pankin Jaakosta. No, se muutti sitten tuonne Jurvahan, niin tuosta ja myynyt näille kammiille sen sitten. No missä se... Niin, no sitten tässä tuli Pukkilanpaja ja Hakolanpaja, niin se on tämä Hakolanpaja on teidän. Joo, se on tuossa on vähän jotakin koksia vielä jäljellä tuossa. Joo, ja se... Tuossa sahan takana. Muistat sen sahan? Joo, muistan tuossa. Joo, niin sen takana oli. Ja se Pukkilanpaja oli sitten tosko... No se oli Martin tekemä siinä ja se oli... Sitähän nyt sanottiinkin paremmin sellaaksi kylmän raudan sepäksi. Kato, kun ei ole vääntynyt, niin se väännettiin rauta sitten. Joo, katsot, että kuinka taipuu. Joo. Sitten vanha meijerin tontti, niin se on nyt sitten tässä tämä Joo, Ponsiluoman. Siinä on vieläkin, jos mentäisiin kesällä siihen Lapionkaan, niin se näkyy. Muuten vielä viime kesänä, siitä oli sen telaketju, sen mettäkone. Joo, niin sieltä näkyy vähän simenttiä. Joo. Me tapasimme sen
kun me leikkiimme tuossa, niin luoda aina puhtahaksi ja se oli mukava mettässä sellainen simenttinen Joo. paikka ja sitten mutta siinä oli niin kova puskikko sitten ympärillä, jotta ei se näkynyt ikänä tiellekään, vaikka ei se ollut kuin 6-7 metrin päästä tiestä. Joo. Niin se oli siinä välissä, kun meni tuosta Pentin Niin tuvan kuin takaa. lähtöä tästä näin tästä meidän tiellä. Joo, justiin. Joo. Heti siinä Ponsiluoman puolella. Joo, Tai Laitilan. kyllä. Joo. No oliko siinä sitten, oliko tässä teidän pajassa sitten, mitä siinä tehtiin? En mä tiedä, on kyllä se vanha Hakolainen on, kun se on noita ransoolaasia, niin samaa mitä muukin. Niin, joo. Samaa mitä muukin, mutta Antti ei enää tehnyt muuta kuin kauppaa. Että Niin. kyllä se Anttikin vähän raurootti vaari kehuun, jotta kyllä se sai tehtyä, mutta silloin oli muu kiinnostus, oli liikemies enemmän. Hakolan Antti, niin oliko se sitten se liiketoiminta, mitä silloin oli, niin täälläkö sitä harrastivat? No täällä pääasiassa Joo. vai. Se oli nyt sellaista ompelukonehien myyntiä ja tuontia Vaasasta. Ja Joo. kun Aarne haki tavaraa sieltä, niin sen piti päästä aina kyytissä. Se toi itsellensä jotakin jopattavaa sellaista. Joo. Se on tuo Ainin isä. Niin mä muistan, mä en aina. Ja se sitten on rakentanut tuohon sen postitaloon. Siihen Kaupanmäkeen. Niin, joka oli se punainen. Joo, joka sitten Josta on kivijalka jäljellä. Joo, ja ne koivut kasvaa siinä. Paula Ja se postitalo oli sitten se ennemmin ensiksi mainittu Koskirannan tupa, niin se on ollut siitä, kun ne lähti Kauhajoelle siitä, niin se on se tupa sitten myyty. Ja se on se Antti sen ostanut ja rakentanut tuohon. Eli sieltä Yleinen läheltä. Joo, Joo, just. Katoppas. kierrätystouhu. Joo. Se oli vastapäätä tätä osuuskauppaa Joo, ja osuuskauppahan sitä omistikin siinä sitten lopussa. pitkän aikaa. Sitten niin siinä oli siis tämä Suomen vanhimman osuuskaupan ensimmäinen kiinteistö, niin se on tämä tässä nyt sitten. Joo, mikä on ja tuossa. siinä on tuo muistokivikin. Joo. Te hommasi se muistokiven siihen, maksoiko sen osuuskauppa? Ei olisi maksanut, mutta ei me ottanut. Joo. Se tehtiin Nolla Kyläseuran ja Joo. Pienvyläyhdistyksen ja Maamiesseuran rahalla se tehtiin. Joo, justiin. Se oli sitä aikaa, kun ne pantiin yhteen nämä. Joo, kyllä. Se oli hieno muistomerkki. Vaikka siis toimenpide, että sitten ei tämmöinen pysyvä paikka. Sitten Lainajyvästön makasiini, niin se on se painikämppä, joku Joo. tuossa punainen. Niin. Joo, tuossa. Niin, sekö oli semmoinen, oliko se semmoinen varastomakasiini? Se oli Lainajyvästön hoitama ja sen rakentamakin alun perin. Lainajyvästö oli ennen semmoinen, oliko se semmoinen, johonka piti, se oli vähän niin kuin tämmöinen viljapankki, että sinne ylimääräistä pantiin jemmaa ja sieltä Joo, kyllä, ja sai sieltä velaaksi siemeniä sitten Joo. ja sitten piti maksaa joko niillä jyvillä tai rahalla sitten syksyllä sen, kun sai satoa. Joo. Ja kyllä se kautta Sehän maailman oli- sivun on ollut vähän tämmöistä Joo, kädestä suuhun sitten Joo. maatalouden elämää. joo, jotta siinä helposti Lainajyvästöllekin vai velkaantuu, kun Joo. ne tuli syö. Niin huono sato tuli sitten. Joo. Niitä oli ympäri pitäjää. Joo. Tämä seurantalon tontti, niin kellä se oikein on nykyään? Siis Se on samalla yhdistyksellä, joka sen on. mikä Sosimäen paja? Ransoon paja. Siis No se on siinä Ransolla se. Siihenhän on aina kans paja ollut. Eli siis se Kalliosulon plassi. Niin, ei kun oikein vanha Ransoon. Mäenpään. Jussin. Joo. Jussi ja Kallion välissä on se pajan paikka. Joo. Ilmarihan on tehnyt tupansa tuohon sitten pellolle. Joo, joko nyt sitten että on joku vieraiden alla. Mm. Joo. Ja sitten siinä välissä oli se ennen se Kalajasten Niikon harmaa tupa. Joo, se oli sellainen. No se oli nyt justiin niitä sellaisia tupia mitä oli niin. Joo. Joka oli niin kuin majatupakin samalla. Joo. No sitten se Ahti teki joskus 50-luvulla, vaikka koska sen verstaan siihen. Tai sillähän oli se pienempi siinä. Joo.
Palooko se pienempi siitä? vai? Paloo. Mutta tämä oli jo silloin tämä nykyinen verstaa siitä. Ja Ahtihan piti, kyllä mukulla oli hiihtokilpailuja. Joo, Suvisalmi hiihdo. Joo. Joo. Mikäs siinä oli kuule ennen tämä puhelinkeskustalo, et ei enää ole siinä? Oli se hiivanaa. Täällä oli säästä. Se on tuo, mihin tuo Anttilan tupa on nyt. Se on siinä paikalla, Joo. missä on Olli. Hiivanaasten Hilma, siinä oli hoitajana. Ja Aarne oli sitten Sen poika. sen poika ja se Lyyli oli, mistä se oli sitten? No, se oli tuolta Lammassuovalta, voi sanoa Jaha, näin oikein. Oppilankylän puolella. Ja tuo on tuo rukoushuone, siinä se on 57 tehty ja just todettiin tuossa kohja, että aika vähän siellä enää vissiin. Mitä sen kanssa teki? Niin, mikä sen... Niin mä kysyin, että onko siellä enää mitään. Kun mäkin olen ollut kerhos, silloin kun tänne muutettiin, niin siellä yläkerrossa ja mitä muuta kaikkia, niin aika paljon ollut siellä joskus Niin muinoin. Kiitoksia kahvista. Aarne Anttilan kauppa välitti kärryjä ja rekiä ja Sen huonekaluja. korkin aukaa se, niin sieltä saa sitten. Aloitti varsinaisen kiertokauppamyynnin ympäri Suomea. Mulla on täällä vielä. Ja tää on Aivan ja se kesti, joo, pistä vaan. Puoli kuppia. Se kesti aika kauan se Anttilan. no kun se on Sorajallakin kohta alannut, niin sehän nyt oli vielä jo 80-luvulle asti se Joo. kesti. No, Ja sieltä on kuule paljon mennyt tavaraa läpi, huonekaluja ja en mä sitä tiedäkään, ehkä säkää tiedä siitä mitään, mutta vaari kehu, että niitä meni rekiä ja kärryjäkin se, vaikka kuinka paljon se välitti niitä. Joo. Joo, ja sitten eikö se Niitä vietiin Korvalle asemalle. sodan aikana, niin Aarnehan ei ollut sodassa. Ei Arne osaa. Joo. Joo. Mutta oliko se joku kaupankäynti sitten sodan aikana, millä se sitten silloin... Joo, en tiedä, kyllä se oli, kun se, ja meidän muorikin sitten, kun oli sillä sellaisena pimiäkauppakaverina, niin muorihan, Arne sanoo silloin, että hän saisi Vaasasta nyt sitä ja sitä, niin muori heti, että ei muuta tuo tänne, ja että kyllä hänellä sen verran on rahaa, ja ne toi sitten yhdessä, pani rahat yhteen, ja Joo. se on ollut kova teköhän meidän muorikin. Kun se aina sanoo, jotta Hakolan Antti sanoo hänelle, kun hän tuli tähän, jotta kun se teki kauppaa, että Saaran mun tuo. Mun tulo Saara. Joo, Saara mun tulo. joo. Mulla Mutta oikeus saada. pitää nyt tästä noista sanonnoista, että me Eskon kanssa tai tuo Eskon nykyinen vaimo kyseli näistä nimistä täällä, niitä taikka, no, kun se nyt tunti kakaroja ja noita sukuja vähän, niin sitten, että mistä kuki on ja mihin, niin mä sanon sitten siinä parikin kertaa, että ne ei ole täältä, että ne on tullusia. Ja se kuule, kun se on suomen kielen maisteri, ihmetteli, että mitä ne semmoiset tulluset on, kun se on niin hän ei ole yhtäkään nähnyt, ettei niillä ainakaan mukuja ollut. Niin. Mä sanoin, että no niitä mukuja, sä oot niiden tullusten hoitanutkin tässä viime aikoina. Joo. Ei se käsittänyt Mitä se ollenkaan, tarkoittaa? mutta sitä niin huvitti sitten, että tullusia. Joo. No olisiko tuosta Anttilasta nyt vielä jotenkin, se on kuitenkin se väki siitä nyt häipynyt, että Olli on ainoa, joka siinä on. Ja sitten tietysti se huonekaluhomma, niin sehän jatkuu sitten Pekan kautta ja Joo. Pekan Ojankin kautta. Mutta Harjunpään veljekset, mennään kartalle 8, niin Eikö se ole? 4 poikaa, kärrynikkareita, seppiä sekä 1 toppari. Toppari Manu. Mihin päin tämä nyt oli sitten? No ne on kuule siellä asunut siellä Aitilan loukolla, sä tiedät, mihin Niin Korppalan se lauhan, se just. Joo, se on niiden harjunpäiden, se Kotopaikka. mihin nämä opit on ollut. Siellä on ollut sitten myöskin paja. Siellä on paja ollut tietysti. Ja siellä on ollut sitten 1 poika verhoilija tai toppari. Joo. No sitten täällä on Matti Jouppila, mennään 9, niin Seppä Herra eli rautatiesiltojen niittaaja. Joo. Mihin tämä on ollut? No se on siellä Riihimäellä justiin ollut siellä Saksinmikin koron. No. Niin, siellä Sillanpäämikin Joo, lähellä. joo. Silloin Pämmikin naapuri. Joo. Joo, ja sillä oli sellainen, se oli kans, mutta mä oikein tiedä minkä taloon
oliko se noita Jouppilaan sellainen maja sitten, mihin se asuu muorin kanssa. Ja kun se oli Venäjän rautatiethän ne oli silloin, Joo. kun se on ollut, niin se oli tämä nyt toimittaa, että se oli saanut kirjeen sitten, se ei itse osannut lukia. Oli tullut kirjat sitten, jotta herra Matti Jouppila, niin siitä se sai sen herran nimen sitten. Justi. Ja se oli mennyt sitä Yleen niin sitten luettamaan. No ne oli sitten lukenut sen luvalla sitä, niin sieltä oli tullut sitten kirjeet ja se oli jostakin Pietarista sen ainakin oli, mutta taisi olla Moskovasta asti sitten, niin lähetetty Venäjän rautateiltä piletti. Silloin oli aina-piletti ilmainen silloin. Mutta kun ei yhtään ollut rahaa, niin mitä sillä piletilläkään teki. Niin se sai sen niin kuin eläkkeenä. Justi. Ja tuossa on tämä Koskenkorvan rautatiesilta on viimeisimpiä sen töitä, mihin se on ollut töissä. Niin siinä on komiat niittinauhat. Joo. Kaisan ikkunasta näkyy siinä. Joo, ja se on sitten se, kun siellä on siellä Pietarissa on ainakin ollut sitten paljon tekemässä. Siellähän on näitä rautasiltoja vielä tänä päivänä kans vaikka kuinka paljon. Joo. Se on sellainen niittooseppä ollut. Ja aivan mahdottomat jutut kehuu tuo Mikki, että se oli sitten oikein valehtelun mestari. Nehän oli ennen ne rautatiesillat, niin niihin tehtiin tämä alakaari. Joo. Alakaari sillä lailla. Joo. Niin, ja kato, kun ne oli koottu, Joo. niin ne oli puutiilla koottu. Joo. Ja sitten aina otettiin puutti pois reijasta ja sitten se niitattiin sinne. Siihen, joo. Joo. Jotta se oli sellaista tekniikkaa oli silloiset insinöörit harrastanut. No sitten Aukusti Jouppila oli kärryseppä. No se oli sitten sieltä Jouppilankylästä varsinaisesti vanhasta Jouppilasta kotoisin ja oli vähän sukua nuolle. Se oli se, johon se Masa asuu siellä Pläkkyriloukolla. Niin se, joo, sillä paikalla. Joo, se oli se Augustin tupa. Tuonne Hakalan tappeelle. Joo. Joo. Jaa, siinä on ollut se. Oliko se Anni Jouppila siitä sitten? Anni oli se nakka. Ja se oli Koskirannan tyttäriä. Joo. Mutta se kuoli sitten se äijä, se Augusti, niin se jäi sitten leskeksi. Ja sä et taida siitä muistaa, kun siellä oli se tulipalo. Sehän oli kova tuparahti siinä Sepänmäessä justiin. En muista. Se paloo sitten joskus heinäkuulla. Ja sinne on ollut Pläkkyriloukolle sitten tietäkään muuta on Haavistonmäestä se Kivinen. Polku. Joo, ja sitten tämä oli uusi se Koskenkorvan palokunnan se Fortti, se paloauto, ja sehän oli puusta se koppi siinä. Ja ne mennä ryskytti sinne, niin se koppikin oli melkein hajalla. Se otti aina puihin, mutta ne vain meni sinne ja korjasivat kopin sitten. Mutta se paloo sitten maan tasalle. Ja se, mihin se Masa asui, niin se oli sitten se sauna. Joo, ja siitä tehtiin Annille kylän voimin sitten tupa. Joo. Siitä niiden vanhasta saunasta. Jonka nyt tämä Hakala on hajottanut pois siitä. No sitten Korkeamäen Juha. No oli Pläkkyri ja kotosi Vähästäkyröstä. Eli se oli siellä saman kujan varressa. No se oli siellä Haapasaaren. Se Liisan isäkö? Joo, Liisan isä ja Jaakko oli se poika. Ja tästä puuttuu se Sillanpäämikin plassi, niin siinä nyt ei ole mitään muuta kuin se on siihen ränsistynyt. Ja joo. Kuka siinä aikaisemmin asuu, siinä Sillanpään plassissa? Se on aivan uudelle maalle. Se on tehty uudelle. Joo, ei siinä ole mitään Joo. Elikkä nyt tässä oli tämä Joensuun Jaakko, joka on kärrynikkari ollut, ja se on se vanha Joensuun talo, joka on siinä Latonevan tien varressa, Halliviitaa, mitä se on? Joo. Ja talo on hajotettu siitä, mutta siinä on vähän sitä kartanoa. Ja joku sauna siinä. Joo, se on se Paula, se likka, joka on Joensuun Toivon likka, niin rakentanut siihen sellaisia pieniä, sillä on vähän kesä. Mihinhän päin se asuu? Helsingissä asuu. Aha. Se on jonakin se on jonain ministeriössä töissä. Joo, no sitten tämä Haaviston Kalevi, joka
joka oli tuon Kananojan vävy, Joo. ensimmäinen vaimo. Joo. Niin Kalevihan on edes mennyt kanssa. On mennyt. Poika asuu siinä Kalevin tekemässä tuvassa. Joo. No sitten veljekset Haapamäen huonekalun välitys, niin tämä on niinku Jaakko ja Matin touhua. Niin. Oliko siinä nyt mitään, no se Harjunpään lahja, Joo. oli Haapalan lähellä. Joo, kyllä. Niin se oli... Se oli näiden Harjunpään veljesten sisko. Sisko, samoin sisaruksia. Ja täti tuolle Markitillekin. Niin ja sitten, mikä se Mustakallio Heikki oli sille? No se oli kuule toisen siskoon. Poika. Joo. Se on purkinut siitä. Se siinä, joo, ja sellainen oli se mökki. Oliko siellä yhtäkään taloa sitten siellä Kaatajankyrön puolella siellä, kun mennään Kaatajasta? On, se kato se muori, se Haapalan, oliko se nyt sitten Markitin itse? Niin se menee se punainen siinä tien vieressä. Joo, jota Iikkookin Veikko piti Joo. pesäpaikkana. Joo. Mehän siellä monena kesänä, niin mäkin sinne kompuroottiin jollakin lailla aina ja siellä sitten päiviteltiin, se oli aivan loputon näitä asioita setvimähän. Niin se Veikko. Joo. Ja se otti sieltä Ruotsista sitten sieltä Uppsalasta niin niitä selville, kun siellä on vähän tämän paikan asioita, niin kirkonkirjous, kun niitä on niin totta vie paljon tuhoutunut, kun tuosta on noiden Jouppilankyläistenkin kirja kaikki palannut siellä Uppsalan yliopistolla on ollut tai siellä arkistossa tulipalo, niin ei ole paljon mitään näistä Jouppilankylän taloistakin. Ja aina Kalajaasia myöritty. Niin kuin Ruotsi-Suomen ajalta. Niin. Kun ne on siellä ollut arkistoutunut. Joo. Jahas, mentäisikö tämä viimeinen 10? Meillä on mennyt tässä useampi tunti aikaa, mutta on ollut ihan... Ei muuten se, että unohdun, niin mikä mökki siinä on siinä rukoushuoneen jälkeen, katso siinä. Se Saaren mökki. Joo. No se on sen Saarisepän leski siihen tuli sitten. Ja Saaren Mauri oli siinä. Mauri oli sen poika. Joo. Ja kun se Saariseppä kuoli ja ne oli jo vähän huonoissa kantimissa, niin se oli kumminkin sellaisen mökin siihen sai tehtyä. Ja Joo. se siinä äiteensä kanssa eli. Ja että se äiteen kuoli, niin se on se mökki jäänyt siihen sellaiseksi. No siitä eteenpäin vähän ennen sen Hakalarahkoon peltoa siinä kulmassa, niin siinä oli Mäkelä. Muistaaksä se? Joo, Mäkelän Mantako. Joo, ja se oli taas oliko se isän täti? Joo, on se niitä friikoorilaisia, se on. Joo, no mikäs sitten kuule Huhtalan mukaista Kalajaasia, niin se siinä vasemmalla, siinähän on kaas purjettu yksi käppä siitä Jyrvantielle tuloa siitä tuon Alanikkolan Jälki. Se on kuule Ylisen. Se oli se Ylisen Vessun koto sitten. Niin. Ylinen sellaista nimiä siinä ja se äiti oli sitten näitä hakalaasia, näitä lempi, joo, Hakalan lempi, eli Niin kymppikö täällä on nyt mennyt? Joo, 10 on enää. Eli täällä on Saariseppä, Marttisaari, Huhtasaari. Joo, Erikois Lukkoseppä. joo. Se on se punainen tupa siinä. Joo, siinä Pukkilan Toivo asuu. Ihan isoja puita tien vieressä, kun lähdetään Kurikkaan päin. Niin haalistunut siinä. Ennen Kananojan Mauria. Kurvis. Niin ennen kurvia vasemmalla. Jaha, se. Joo, Pääty ties kiinni. justiin. Joo, se on. Joo, tämä on tämä Mustalaskärryjen tekijä. Se oli justiin se mesta. Joo. Kato nyt, pyörät piti olla sen tähden pienemmät, jotta hevonen näytti suurelta, kun niillä oli sellaisia kankaria, niin kato konsti piti olla. Ja siinä oli Ja tommonen illoistuun oli sitten hyvin Leveä. laaja, joo, kun väkiä oli paljon. No, Niin. emännillä oli kunnon hameet ja niin Joo, vanteet ympäri. ja sitten kun koko väki oli joukossa, niin se piti olla kunnolla topattu. Joo. Joo, sitten on Mikki Mäki. No se on siinä meidän Mäenäarnen tupa oli. Justiin. Siinä alapuolella. Alapuolella. Joo. Ja sitten nämä on uusia, nämä kato se Yläpuolella. Miina Loppi ja Joo. sitten tämä Se Hakalaasu. oli Mäentoimi ja se Hakolan. Joo, sitten Anni. on Jaakko Sosin.
No se on justiin se, joka on siinä Hillen pellolla. Niin joka on ollut siinä. Pihlaaja Puhunen ja Joo. mäen välissä. Joo. Se on, saa sanoa, että kun on se uusi talo Maiviksestä seuraa, Joo. Joo. niin siitä, olisiko siitä 10 metriä vielä alhapäin, niin se oli siinä. Se oli se Kivilaja siinä kauan, mutta se on tosiaan nuo Hillen miehet, sen on siitä perannut pois. Niin oliko se kuitenkin tien alapuolella? Tien alapuolella. Joo. Joo. Nimenomaan Joo. tien alapuolella. No sitten ne joku Yrjö Kanaano ja huonekalut edessä osuuskauppa, nyt on siinä sitten. Joo. Joo. Niin se Yrjönplassikin on uusi, se rakensi. Joo. Joo, ja kaikki ne on, jotta paitsi vanha sorvari on siellä, se, Joo. mistä Mauri nyt kuoli, niin Joo, just. se on vain vanhaa. Tässä nyt loppuu tämä. Hei, sitten se on vielä kans tosta pois sitten se iso koivisto. Sehän on hävinnyt. No joo, se on. Koko Honkavirran vieressä siinä. niin Joo, Kyllä, just. Se on tasattu ihan viime vuosina siitä. joo. Onko se 4-5 vuotta Joo. ollut, mutta nyt jo rupeaa olemaan uusi sukupolvi, joka ei tiedä mitään, että siinä on Mutta talo. mikä se talo oli sitten se, jota Ojalaksi puhuttiin siellä Luoman takana? No se oli Ojala. Ja se oli ne on lähtenyt ne ihmiset ja niitä elää vielä muun muassa Huhtasen Hanneksen vaimo on niitä Ojalan tyttäriä. Joo, olen mennyt melkein nyt läpi ne plassit, mikä on ollut kylässä olemassa ja voi olla, että jotakin on unohtunut, Kyllä siinä varmaan on. mutta sitten vähän on käyty jo tässä päivässäkin välissä. Joo. Ja niin kuin siellä Koskenloukollakin, niin siellä on ollut paljon eri tupia, mutta niitä ei nyt edes kaikkia enää. Joo. Ei tiedä nämä. Ei. No Majaharjun Matti voisi vielä tietää, kun on syntynyt siellä. Aika paljon täältä on ihmisiä maailmalle kanssa sitten lähtenyt ja Kyllä, viime aikoina sitten on maailmalta tänne tullutkin ihmisiä. on tullut taas. Ja ennen vanhaa myöskin. Huvittavaa, kun tuossa oli siinä Myllyharjun osti ensimmäinen, se oli sellainen avopari, niin sen, mikähän sen oli, se oli sen vaimon sukunimi oli Ruokaismäki. Jaa. Ja sitten se oli Jussilta ruvennut kysymään, että mihinhän se on ollut, jotta kun isän isä on täältä kotoisin. No Jussi tuli sitten tähän ja me pohtiimme sitä aikamma, niin ei sitten, mutta sitten tuli Haapamäen Esko, niin se muisti, että sodan aikana oli heillä päivämiehenä puita pienistämässä sellainen mies kuin tämä Ruokaismäki. Niin mä sanoin, että no mistä se oli? Niin sanoi, että se oli hänen mielestänsä pohjimmiltaan se jotain kulkumiehiä, mutta kun oli se sodan aika, niin ajautunut tänne ja oiko se siirtolaastenkin joukossa, niin tullut sitten, niin se kehuu, että siellä Koskenloukolla ne asuu. Jaa. Jotta hänen piti mennä sille sanomaan jotakin, että pitäisi taas tulla, niin sanoi, että hän meni sitten tuonne Latomäkeen, kun tämä oli siellä, tämä poika. Jotta mihinhän sellainen on, niin se sanoi, että se lähti uusiksi ja Koskenloukolle he meni. Ja se oli joku sellainen sanoi, että se oli vähän huonommoinen tupa, mihin se oli, ettei se oikein osannut sanoa sitten enää, että mikä se tupa oli, mutta sanoi, että mies tuli sitten taas heille töihin. Niin. Ja sen nimi oli Ruokaismäki. Joo. Mutta ne on lähtenyt täältä sitten Nurmoohin ja Lapualle ja mihinkä se nainen oli kehunut sitten Jussille. No Jussi meni sitten sen tiedon kanssa, että kyllä sellainen on ollut täällä. Ja että se on ihan tuo kylän perällä, kun näin kääntyy. Joo. Sieltä lähtee tie sitten sinne. Joo. Sinne vielä enemmän mettään. No tuohan on sitten siellä Annilan takana se Saranpää, Pihlajaloukko, niin ne on vähän jo sitten Kurikan puolella. Että Joo. siellä on Päivärinta ja Saraanpää. Joo, ja Pihlajamäki. Joo. Ai niin ne sellaiset niinku autio. Joo. Se oli jännä. Mä oon pienenä käyty. Mä en yhtään tiennyt, että siellä on mitään taloja. Ja me joskus ala-asteikäisenä menty Mukkalan ohitte siinä ja Lyypekin Juha ja noiden kanssa niin pyörällä mentiin ja se oli tosi jännää. Me käytiin, ne oli ihan ruohottuneita ne
pihat ja käytiin kurkkimassa, verhot oli ikkunoissa ja kaikki. Se muuten jäi puhumatta teidän se Lainesmäki, joka oli sen Nopan kylän sahan yksi Niin, siis se on se omistaja, eli Karjala. Se on se Karjala, Siellä, mistä oli Pekkakin oli sieltä ja Joo. Karjalan Sinikka oli vanhee meistä. Ja, Elikkä Laineskankaan mastolta takaisin. joo, maston alapuolelta vähän lähtee tie sinne. joo. Siellä on ihan kiva plassi siellä. Olen käynyt siinä pihassa joskus koiran perään. Onko se vielä hahmolla siellä? On, se on ryhdikäs. Se on 1700-luvun puolella tehty se tuppa. Joo. Mun mielestä se on sen Sinikan. Vuotusjärvi. Tottahan se Sinikan on, kenekäs se muu on. Joo, kato, Pekkahan on kuollut. Niin no. Siitä Vuorusjärvestä on jämerä, mä oon sen Jaskalle aina toimittanutkin, mitä se Eeli toimitti. Joo. Mä tapasin siellä käydä auraamassa ja no eihän siellä päässyt, kun siellä piti aina kaffeelle mennä ja Eeli sitten toimitti aina kaikenmoisia juttuja, niin se kehui, että tänne tuli noita koppia insinööriä, niin sanoi, että ne kaikenmoisia kojeita nosti tuohon pihalle ja sanoi, että sitten ne tuli tuvassa käymään, että saako he tähän niin kuin nämä vehkeensä jättää. Ja sanoi, että no ne esitteli sitten, että he on tullut järviä niin kuin punnittemahan. Joo. Niin sanoi, että hän sanoo niille sitten siinä, jotta no siinä onkin sellainen järvi, joka virtaa kahteen suuntaan. Niin. No kehuu, että hän näki, kun toinen katsoo toisen päälle, että tuohan on aivan pöhölyä ja etteihän sellaista voi ollakaan. Mutta sanoi, että niin pojat meni ja ne viikon ainakin kulki siellä. Niin sitten ne tuli ja rupesi hänelle uutena asiana toimittaa, että kummallinen järvi, että se viertää kahteen suuntaan. Niin sanoi, että no eikö siitä ollut alkajaisiksi jo puhetta. Niille kopille ja sanoi, että ei siitä sitten puhuttu mitään, mutta sillähän se sun kaveri, muistatko kun oltiin siellä mettästämässä joskus, kun mä sanoin, jotta sen pitäisi, kun se on sieltä tullut kalajaasiin, mutta se tämän metsäpotnian tähden vaihdettiin, piti saada sitä makiaa vettä siihen aikaan, niin kaskisiin, niin tuonne menehän tänne Närpiön. Joo. Pitäisiköhän meidän päästää talonväki omaan elämään. Kiitoksia nyt kauheasti. Hannu, hyvät voinnit. Kiitoksia paljon ja palataan asiaan. Se tuli niiden paskaasten pieksujen kanssa siihen ja paskaasen kaarin kanssa. Joo, se on ollut se oma tarinansa siinä. Joo, mutta nämä on vähän sellaisia kummallisia tarinoita.